nyt me jatkamme, Juha, sinun kanssasi tässä Taivaanmaan välitä illassa. Meille saa soittaakin, mutta meillä on tänä iltana tämä koko Euroopan, siis eurooppalaisuutta ja Euroopan kansoja järisyttänyt tilanne edessämme. Tällainen terrorismia harjoittava islam on tunkeutumassa monin tavoin Eurooppaan. Ja 7. ja 8. päivä tammikuuta olivat ne merkittävät päivät Pariisissa, jolloin tätä koettiin hyvin konkreettisesti. Sanoisinko jälleen kerran, vaikka jotkut pitävät sitä sellaisena ikään kuin uutena tai satunnaisena ilmiönä. Mutta otetaan tätä asiaa nyt hiukan käsittelyyn, Juha, tässä. Miksi Pariisin terrori-iskut tehtiin? Niin, tämä on se oleellinen kysymys. Monet nyt taas, miten mä sanoisin, tarjoaa semmoista virallista selitystä, poliittisesti korrektia selitystä, että nämä on aina tämmöisiä yksittäistapauksia, mitkä ei liity mihinkään, ja tekijät ovat sitten jollain tavalla niin kuin joku esimerkiksi tässä kommentaattori totesi, että häiriintyneitä yksilöitä, mutta tämä ei niin kuin pidä kutinsa, koska näitä vastaavanlaisia tapahtumia, jotka toimii tismalleen samalla kaavalla ja jotka nämä tekijät motivoivat ihan samoilla motiiveilla oikeastaan, niin niitä on liikaa ollakseen nyt kyse tämmöisestä jostakin aina vaan satunnaistapauksesta. Eli meillä on kysymys todellisuudessa ihan selkeästi tämmöisestä johdonmukaisesta islamistisesta toiminnasta. Islamismilla tarkoitetaan siis poliittista islamia, se on tietty poliittinen ideologiakin, mutta se avain tämän asian ymmärtämisen on se, että meidän täytyy käsittää, että tämä islamistinen ideologia, joka on tämmöisen niin sanotun terroristisen islamilaisen toiminnan se varsinainen niin kuin päämoottori, niin se ei ole joku erillinen ilmiö saarekkeensa sekään, vaan se nousee kyllä niin kuin klassisen islamin jumaluusopista, sen Korani-käsityksestä ja ennen kaikkea siitä Muhammadin esimerkistä, joka muslimeille on niin kuin tämmöinen ohjeellinen. Ja jokainen, joka esimerkiksi on Muhammadin elämäkertaan, josta tietyt kirjatkin ovat käytännössä kanonisia, eli ikään kuin pyhiä kirjoja muslimeille, siis Koranin lisäksi oikeastaan, niin siellä käy ilmi, että Muhammadin toiminta oli pitkälti siis sotilaallista toimintaa alussa, siis ihan terroritoimintaa käytännössä. Ja koko hänen niin sanottu uransa rakentui tämmöiseen poliittiseen pyrintöön rakentaa poliittinen yhteisö tämän tietyn uskonnollisen lähtökohdan päälle. Siis tämä politiikka ja uskonto on koko ajan niin kuin samaistettu yhteen kokonaisuuteen jo Muhammadin päivistä asti islamissa. Ja Muhammed kävi jatkuvasti sotaa, hän myöskin valtuutti sit seuraajansa jatkamaan näitä sotatoimia. Ja ideana oli siis tämä islamin alueen laajentaminen, ja historia tuntee tämän prosessin Arabian niemimaalta 600-luvulta. Se lähti Mekka, sitten Medinasta takaisin Mekkaan, niin sitten se alkoi laajentua Arabian niemimaalle. Ja Muhammedin aikana jo otettiin ensimmäiset tämmöiset kontaktit Byzantin, silloisen Itä-Rooman keisarikunnan alueisiin, ja sitten Muhammedin seuraajat islamin vallan levittivät sitten ihan hyvinkin laajalle. Itä-Rooman keisarikunta menetti valtavasti alueita islamille ja Pohjois-Afrikka. Sitten meni Espanja. 700-luvulla oltiin sitten jo keskellä Ranskaa, siis islamin nämä eteläisimmät niin kuin etenemiskärjet. Ja siellä sitten tämän niin sanotun Karl Martellin toimesta pysäytettiin tämä islamin leviäminen 700-luvulla. Mutta siis toisin sanoen, niin islamhan on laajentunut pelkästään siis jihadin pyhän sodan avulla käytännössä. Ja islam valtasi kulttuureita ja niiden kulttuurien saavutuksia ja pyrki sitten niitä islamisoimaan. Mutta tämäkin on yksi historian tosiasioita, että islam ei edes tuona aikana hirvittävästi juuri luonut mitään, mutta se pystyy sitten ikään kuin hyväksikäyttämään omalta kantiltaan katsottuna niiden alueiden kulttuuria, jotka se valtasi. Ja se pystyy rakentamaan lyhyessä ajassa tätä kautta tämmöisen ison imperiuminen valtakunnan, jolla todella oli historiallista vaikutusaluetta. Mutta tämä kaikki tapahtui siis sodankäynnillä. Ja tästä perinteestä nämä tämän päivän islamistiterroristit ihan voisiko niin kuin dogmaattisesti, eli heidän kannaltaan siis jumaluusopillisen johdonmukaisesti, niin rakentavat tämän oman esimerkkinsä ja toimintansa, ja he omasta mielestä jatkavat nyt tätä samaa pyhän sodan perinnettä. Heillä on hyvin johdonmukainen päämäärä, he haluavat rakentaa kalifaattia. Nythän joku ISIS-järjestö on pannut pystyyn oman kalifaattinsa, mutta ideaalina on siis se, että koko Eurooppa ja Pohjois-Amerikka ja ylipäätään noin
islamilaisen eskatologian eli tämmöisen lopun ajallisen käsityksen mukaisesti, niin tähän koko kuvioon kuuluu tietysti, että koko maailma kuuluu Allahille. Ja he uskoo tähän, se on heidän päämääränsä. Ja tämä islamin usko, eivät uskonnot ole niin kuin yhtä ja samaa, vaan uskonnoilla on hyvin erilaisia käsityksiä ja islamin uskolla on nyt semmoinen käsitys, että myöskin tämmöisellä aktiivisella, miten sanotaan, väkivaltaisessa sotilaallisella toiminnalla on sijansa myöskin tässä toiminnassa, jossa islamin valtaa levitetään ja niitä vastaan taistellaan, jotka islamistisesta näkökulmasta katsottuna uhkaavat islamia. Siis täytyy muistaa, että tavallaan islamistitkin saattavat hyvin mieltää itse tämmöisen jonkinlaiseksi niin kuin puolustustaisteluksi. Tämänkin kaiken, terroriteotkin, mitkä ovat hyvinkin hyökkääviä ja tällä tavalla, mutta niiden niin kuin luonne islamistien kannalta on puolustustaistelua. Että he katsovat nyt niin kuin kostavansa ja puolustautuvansa sitten sitä vastaan, mitä ristiretkeläis-sionistiset voimat esimerkiksi Lähi-idässä tekevät. Niin he nyt sitten niin kuin reagoivat näihin. Eli he puolustautuvat. Siinä on niin kuin tämmöinen ajatustapa heidän näkökulmastaan. Siksi se on hyvin johdonmukaista ja loogillista. Ei se tarvitse ollenkaan mitään mielenhäiriötä tässä mielessä. Eli heillä on tämmöinen ideologia ja he uskoo siihen ja nyt sitten on jo aikaisemmin ilmoitettu yhtä lailla Al-Qaidan, ISIS-järjestön ja muiden toimesta, että nyt sotatoimet siirretään niin kuin vihollisen alueelle, esimerkiksi niin kuin Eurooppaan ja sitten tarvittaessa myös Pohjois-Amerikkaan ja nyt näin on tapahtunut. Juuri siis Britannian tiedustelupalvelun johtaja varoitti, että Britannia on selkeässä vaarassa. Nyt tiedetään, että on suunniteltuja iskuja Britannian alueella ja nythän tämän viikonlopun aikana koko Belgia on ollut siis käytännössä tämmöisessä puolin niin kuin miehitystilassa, eli siinä mielessä, että oma armeija varjelee esimerkiksi pääkaupunki Brysselin kieppeillä NATO-rakennuksia ja juutalaisia synagogia ja muita alueita ja europarlamentin alueita ja tämän tyyppisiä ihan sen takia, että jos niihin nyt kohdistuu iskuja, kun Belgian viranomaiset pääsivät jyvällä nyt juuri siitä, että yhtä lailla kuin Ranskassa tapahtui, niin Belgiassakin oli nyt suunnitteilla juuri jotain samankaltaista panna pystyyn. Eli miksi tapahtuu tämmöisiä Pariisin iskun kaltaisia, niin se on juuri tässä, että me ollaan tekemisissä semmoisen hyvin taisteluhalukkaan, taistelukykyisen ideologian kanssa, joka nimenomaan uskoo asiansa ja uskoo myöskin, että heillä on nimenomaan oikeutettu syy käyttää aseellisia menetelmiä oman asiansa edistämiseen. Mutta tämä ei siis nouse mistään niin kuin viime aikojen erityisistä kehitelmistä, vaan sillä on hyvin vahvat juuret perinteisessä islaminuskossa. Tämä on ongelma monelle selittäjälle, monelle kommentaattorille, jotka haluaisivat nähdä, että varsinainen islamin usko ei liity tämmöiseen mitenkään. Ja tämä on täysin käsittämätön selitystapa, koska nimenomaan ja varsinkin islamin usko liittyy näihin asioihin. Se on hyvin monitahoinen kokonaisuus, mutta se on täysin kestämätöntä sanoa, että islamin uskolla ei ole mitään tekemistä näiden asioiden kanssa. Silloin ihan täysi tekeminen. Ja silloin tullaan siihen, että myöskin sillä asialla, että Euroopan väestö ja ennen kaikkea sitten tämä, miten mä sanoisin, poliittinen ilmapiiri Euroopassa jatkuvasti yhä enemmän islamilaistuu. Niin sillä on tekemistä sitten näillä kaikilla kolmella asialla, islamin uskolla, islamistisella terrorismilla ja toisaalta Euroopan islamisoitumisella. Nämä liittyy kaikki toinen toisinsa. Tämä islamin kasvu Euroopan sisällä, niin sehän on ihan tilastollinen tosiasia ja me voimme katsoa sitä niin kuin tulevien vuosien islamiset itse pitävät esillä tätä vahvana pointtina siinä, että kun meillä on näin suuret perheet ja niin kuin Belgiassa ja Ranskassa, monessa muussakin maassa varmaan Euroopassa, niin muslimeilla saattaa olla useita vaimoja, vaikka virallisesti ei olekaan. Niin, ja he ovat eri osoitteissa ja he kertovat, että tällä tavalla me otamme valtaan Eurooppaa. Mitä tämä merkitsee tällainen tämä islamin leviäminen? Merkitseekö se vain sitä, että meillä on sitten enemmän muslimiväestöä vai onko se väistämätöntä, että myös tämä muslimiväestön maailmankatsomus tulee hallitsemaan sitten Eurooppaa ja meitä Suomessakin? Joo, siis tämmöinen niin kuin kaksoisvaikutus tässä on, että kun jotkut sanovat, että jos kuitenkin prosentuaalisesti katsotaan, niin tänä päivänä vielä siis islamilaisen väestön määrä Euroopassa, siis Ranskassa se on suurin niin kuin yksittäisessä EU-maassa, se on noin 10%. Se on jo kohtuullinen määrä. Joku sanoo, mutta se on kuitenkin pieni määrä. Sitten muissa maissa, esimerkiksi Saksassa on tietysti se prosenttimäärä on pienempi, mutta Saksaan tosin tulee jatkuvasti enemmän näitä maahanmuuttajia eli islamilaisia. Ne prosenttimäärät on vähän samantyyppisiä, 6% ja tämmöistä. Joku sanoo, ne on hirveän pieniä, että tämä on täysin niin kuin hysteeristä puhetta, että eihän tapahdu mitään islamisaatiota. Mutta kun siinä on tämä toinen puoli, että
varsinkin Euroopan unionin sisällä, kun täällä vallitsee tämä niin sanottu monikulttuurisuusideologia, ikään kuin Euroopan sisällä, niin se reagoi tähän islamin vaikutuksen kasvuun sillä tavalla, että se jatkuvasti myöntyy, se erityisesti suosii islamia ja se täysin vapaaehtoisesti käytännössä ikään kuin islamisoi omia länsimaisia instituutioita, rakenteita ja lainsäädäntöön. Monella eri tavalla. Mä huomenna otan esimerkkejä sitä, mitä se käytännössä Euroopassa tänä päivänä ja viime vuosina on ollut, mutta että tämä on niin kuin se iso yhtälö, että se ei ole pelkästään edes ja vain niin kuin muslimeiden määrän kasvu, jossa siinäkin on niin kuin mittasuhde se, että se väestönosa joka tapauksessa kasvaa Euroopassa, kun taas esimerkiksi kanta eurooppalaisten väkimäärä jatkuvasti pienenee. Tämä on se väestötieteellinen kehitystrendi. Tämä aiheuttaa jo sen, että se islamin vaikutus kasvaa, mutta ennen kaikkea siis tämä poliittinen ulottuvuus, jossa erityisesti suositaan islamia. Ja tämä on se niin kuin suurin ongelma, mutta siinä on ongelmia tuolla ja siinä on ongelmia täällä, kun nämä pannaan yhteen, nämä ongelmalliset kysymyksen asettelut. Ja se toinen puoli on siinä, että esimerkiksi islamilaisten maiden tämä kansainvälinen iso kattojärjestö, joka YK:ssakin toimii, eli OIC, eli se Organization of Islamic Conference, joka YK:ssa pyrkii nimenomaan hyvin vahvaa tämmöistä islamilaista agendaa, eli ohjelmaa ajamaan. Muun muassa vaatii, että mikä on heidän kärkiajatuksia on ollut YK:ssa viime vuosina, että kaiken sorttinen islamin arvostelu, kritisointi pitäisi kieltää ja tämmöisen sensitiivisyyden ja tämän tyyppisen merkeissä, niin OIC myöskin ohjeistaa omia muslimiorganisaatioitaan ja muslimeita Euroopassa ikään kuin asennoitumaan niin, että nämä islamilaiset maahanmuuttajayhteisöt, niin ne on erilaisia niin kuin siirtokuntia Euroopassa, eikä niinkään siis semmoisia alueita, joiden tarkoitus on vähitellen ikään kuin mukautua siihen isäntäkulttuuriin, vaan ajatuskin on se, että älkää assimiloituko, älkää mukautuko, vaan rakentakaa omaa identiteettinne, jos esimerkiksi tulee muslimeita maahanmuuttajina vaikkapa Aasiasta, vaikkapa jostain Afrikasta, niin ajatus on se, että älkää suinkaan niin kuin katkaisko yhteyksiä sinne, mistä tulette. Niin kuin voisi ajatella, että jos maahanmuuttaja tulee, niin hän sitten ikään kuin lähtee tulevaisuutta rakentamaan siinä maassa, mihin hän menee. Ja tietyssä mielessä sitten hänen painopisteensä muuttuu, että se vähän jätetään taakse, mistä ollaan tultu ja lähdetään orientumaan sen mukaan, mihin on tultu. Mutta tässä nimenomaan tämä esimerkiksi islamilaisten maiden kansainvälinen yhteistyöjärjestö ohjeistaa omiaan siihen, että älkää katkaisko, vaan pikemminkin pitäkää etäisyyttä kohdemaahanne, vaikka te asutte siellä. Pitäkää yhteydet, lähettäkää lapsenne sitten kuitenkin Pakistaniin tai johonkin muualle koranikouluihin ja tämmöisiin. Ja nuorisoa niin kuin naitetaan sitten niille vaimoille, jotka on edelleen siellä lähtömaassa ja niin edelleen. Rakennetaan tämmöistä kulttuuria ja tietyssä mielessä ihan siis kolonisoidaan, eli siirtokuntia rakennetaan sitten Euroopan sisälle. Kun tähän yhdistetään sitten toisaalta tämä eurooppalainen valtakulttuuri, joka kohdassa antaa merkillisellä tavalla periksi näille pyrkimyksille ja myöntyy kaikkien siis pyrkimyksinään välttää konfliktia myöntymällä käytännössä kaikkeen, niin tämä vaikuttaa sen, että huomattavasti jo ennenkin, kun muslimien määrä alkaa nousta, siis jonkin sanotaan 10 miljoonin tai tämmöisiin, niin tämä islamisoitumisprosessi väistämättä etenee. Ja varsinkin sitten silloin, kun lainsäädäntöön alkaa tulla näitä, että alkaa tulla tämmöisiä rinnakkaisyhteisöjä, islamilaista yhteisöstä, jossa on ihan oma lakinsa, eli sarjalaki käytännössä voimassa, jossa sitten ei enää eurooppalaisen isäntävaltion laki enää olekaan toiminnassa. Ja näitä on paljon tämmöisiä alueita jo Euroopassa, jossa käytännössä niin kuin tietyn paikallisen alueen muslimijohto sanoo, että esimerkiksi ei tarvitse poliisivoimia tänne lähettää, me hoidetaan itse kaikki asiat, että meillä on oma lainsäädäntö, meillä on omat tuomioistuimet, ei täällä tarvita. Eli siellä niin kuin sen isäntäalueen lakien järjestys ei enää ole voimassa. Kyllä tätä niin kuin voidaan ja pitää kutsua islamisoitumiseksi. Tätä ei voi sanoa miksikään muuksi tätä prosessia. Ja toisaalta, jos ajatellaan näitä tällaisia, vaikka tätä viime viikon terroriskuja, niin kyse on siitä myöskin, että
kaikkien pitäisi alistua sarjalainalle. Kukaan ei saa ilmaista mielipiteitään sillä tavalla, kuin esimerkiksi Euroopassa on totuttu ilmaisemaan. Ja juutalaisia pitää joka tapauksessa vihata. He ovat joka tapauksessa syypäitä siihen, että palestiinalaiset kärsivät jotain muuta. Eli tämmöinen vääränlainen aivopesu, niin se täytyy ulottaa sitten valtaväestöön, ja jos ei ulotetakaan, niin kuitenkin maksavat. Joo, niin se on. Ja siis esimerkiksi nyt vaikka tämän mainitun OIKin, tämän kansainvälisen islamilaisen organisaation toimesta on vaadittu esimerkiksi näinkin, että länsimaisissa kouluissa, yliopistossa pitää historian opetuskin muuttaa semmoiseksi, että käsitys islamista ja islamin historiasta muutetaan sillä tavalla, että se on niin kuin islamilaisen tai oikeastaan tämän OIKin edustaman islamilaisen käsityksen mukaista. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että lännessä pitää alkaa opettaa siis täysin semmoista niin kuin pseudohistoriallista, siis semmoista epähistoriallista käsitystä esimerkiksi, että länsimaat olisivat itse asiassa kaiken sivistyksensä ja kulttuurinsa velkaa niin kuin islamille ja niin edelleen. Ja jos opetat toisin, eli jos opetat niin kuin historia on oikeasti mennyt, niin olet silloin islamofobinen. Eli nämä on aika isoja asioita, että vaaditaan siis ihan opetukseen ja koulutukseenkin kokonaan siis sisällön muuttamisia, jotta se ikään kuin miellyttäisi näitä maahanmuuttaja-islamilaisia. Niin kyllä nämä on niin kuin aika vakavia. Meillä on ihan, otan jonkun esimerkin huomennakin tuossa esille, jossa on niin kuin tämmöisiä, että yhä useampaa esimerkiksi eurooppalaisen yliopistoon on nyt ihan viime vuosina alettu ottaa siis, ja tulee nyt huomata, että nämä on useimmat siis julkisilla varoilla toimivia oppilaitoksia, niin islamilaisen teologian opetusta, ihan siis virallisen opetusohjelmaan ja sen tarjontaan ja tämmöisen. Kaikkea perustellaan sillä, että se on hyvä, että imaamit ja muut sitten saavat niin kuin tämmöistä koulutusta, mutta yhtä lailla se tarkoittaa sitä, että myöskin nämä islamilaiset ja yhä useammin islamistiset linjaukset otetaan siis ihan osaksi virallista yliopistokoulutusta näin ollen. Ja tämä samaan aikaan, kun sitten tämmöisessä sekularisoituvassa lännessä niin kun julistetaan, että kaikki tämmöinen uskonnollisuus ja humpuuki pois ja vain tiede ratkaisee, sitten toisaalta yhtäkkiä niin kun islamin edessä ollaan hyvin pehmeitä. Ja tämä saa yhä enemmän ja enemmän institutionaalisia asemia länsimaisissa yhteiskunnissa, siis akatemian piirissä ja koulujen ja yliopistojen piirissä ja sitten ihan muuten. Saksassa pari kaupunkia, Hamburg ja Bremen, ovat jo tehneet ihan tämmöisen erityisen sopimuksen niin kuin paikallisen muslimiyhteisön kanssa, jolla aivan valtava joukko eri vapauksia on niin kuin kyseisen kaupungin alueella sallittu tälle muslimiyhteisölle. Siis sitä kohdellaan aivan kuin tämmöistä omaa erityistä kokonaisuuttaan, johon kohdistuu ihan erilaiset säännöt. Mainitsit tuosta moniavioisuudesta, niin Saksan virallinen laki esimerkiksi kieltää moniavioisuuden, mutta ei se koske muslimeita. Koska heillä de facto, siis tosiasiallisesti on useita vaimoja, jotka tietysti nauttii esimerkiksi Saksan sosiaaliturvasta ja niin edelleen. Mutta jos tähän puututtaisiin, niin se leimattaisi taas rasismiksi ja islamofobiaksi. Ja kun ei tämmöiseen haluta syyllistyä, niin silloin oikeastaan päädytään siihen, että saksalaisilla muslimilla tai niillä muslimilla, joita on Saksassa, niin heillä saa olla ihan oma lakinsa. Muita ikään kuin saksalaisia Saksan valtakunnan asukkaita tämmöinen erityistoimenpide ei koske, mutta muslimeita koskee. Nämä tämmöiset erikoisjärjestöt lisääntyy koko ajan, ja se on sitä islamisaatiota. Voitko kerrata, Juha, vähän yksinkertaisesti sitä, että miten tähän tilanteeseen on tultu? Monet Euroopassa ovat ihan syystäkin levottomia, että ikään kuin tilanne olisi hallitsematon. Mutta taustalla on ihan varmasti jotain sellaisia kannanottoja tai linjavetoja, joita on aikoinaan otettu ja vedetty. No tähän voisi ihan yhdellä sanalla ottamalla tämmöinen selkeä esimerkki brittiläisestä keskustelusta. Vuonna 1968 silloinen brittiläinen konservatiivi poliitikko Enoch Powell piti merkittävän puheen, joka on sitten jäänyt historiankirjoihin merkittävänä puheena, jota vastaan on kiivailtu ja jota toisaalta on taas pidetty melko lailla profeetallisenakin. Ja hän silloin vuonna 1968 ennakoi, että jos Britannia jatkaa silloin sitten niin kuin hyvässä vauhdissa ollut, tai se vähitellen alkoi silloin se maahanmuuttopolitiikka, että rajat auki ja mahdollisimman paljon Britannian vanhojen siirtomaiden asukkaita Englantiin. Powell ennakoi, että jos tällä politiikalla mennään, niin se kantaväestö, kantakulttuuri, se ei kestä tämmöistä demograafista poliittisin päätöksin tehtyä keinotekoista ratkaisua, ja sitten on oleva turmiolliset seuraukset. Englannin kaupungit muuttuu getoiksi ja slummeiksi ja aletaan nähdä mellakoita,
ja vähitellen niin se kantakulttuuri jää alakynteen. Hän ennakoi tämän. Useat paheksuivat häntä silloin, että ei noin saa puhua, se on rasismia ja kaikkea tämmöistä, mutta nyt me nähdään, että se on osoittautunut todeksi tämä, esimerkiksi mitä Ino Pauvala aikoinaan sanoi. Eurooppalainen maahanmuuttopolitiikka on se keskeinen niin kuin väline ollut, että miksi ja miten tähän nykytilanteeseen on tultu. Siis tämä monikulttuurisuusideologia, mikä on vallinnut ja vallitsee Euroopassa, eli käytännössä Euroopan unionissa, niin siihen on kuulunut tämmöinen ajatus siitä, että Euroopan portit on avattava ja ikään kuin tämä eurooppalainen varallisuus ja tämmöinen vauraus on avattava muille. Ja sitten pitää vähän hyvittää näitä oletettuja kolonialismin eli siirtomaa-ajan länsimaisia pahoja tekoja, kun siinä on tämmöinen vasemmistolainen perusajatus, että joka pyörii niin kuin taloudellisten asioiden ympärillä, että länsimaat ovat sortaneet alusmaitaan ja ryöstäneet niitä ja niin edelleen, niin nyt tämä meidän varallisuus oikeastaan kuuluu monelle muullekin kuin meille ja sitä parhaiten sitten tätä tietoisuutta pannaan toimeen sillä, että avataan portit ja mahdollisimman paljon muualta maahanmuuttajia otetaan. Tämä oli Britannian tilanne, tämä oli osittain Ranskan tilanne, kun Britannia ja Ranskan siirtomaa-imperiumit 50-60-luvulla loppuivat ja sieltä sitten tuli, Ranskalla oli Algeria ja Tunisia, nämä on vahvasti islamilaisia alueita, Englannilla oli nämä intialaiset alueet, siellä oli Bangladeshia ja Pakistania, jotka kuuluu siihen isoon kokonaisuuteen, pääasiassa islamilaisia alueita ja sitä kautta tämä islamilaisen väestön läsnäolo esimerkiksi Ranskassa ja Englannissa ja tätä kautta Euroopassa alkoi. Saksassa oli pikkasen toinen tilanne, toisen maailmansodan jälkeen tietysti Saksan talous oli semmoisessa jamassa, että katsottiin, että työntekijöitä tarvitaan ja miespulaankin tietysti Saksassa sodan jälkeen oli ja niin edelleen. Ja silloin tuli Turkista paljon näitä siirtotyöläisiä, gastarbeitereita niin kuin sanottiin ja he olivat islamilaisia. Tietysti se virallinen ajatus oli silloin myöskin sit se, että tämä on väliaikaista kaikki ja se ei ole niin suuri suuntaista ja niin edelleen. Ja silloin arveltiin, että ei tämä tule rasittamaan ehkä näitä silloisia hyvinvointipalveluita näillä alueilla, mutta nämä oletukset ei pitäneet paikkansa. Nämä siirtolaiset jäivät maahan, mutta jäivät sitten alkoi tulla seuraavaa sukupolvea ja muita. Tätä kautta tähän on tultu. Eli siis tämmöinen liian avoin maahanmuuttopolitiikka on aiheuttanut tämän käytännössä. Ja se ajatus, että Euroopan jotenkin täytyy toimia tällä tavalla ja tämä monikulttuurisuusideologia, siis tässä on politiikkaa hyvin vahvasti. Ei edes pelkkää taloutta, eikä suinkaan semmoista, että nyt vaan asiat ovat jotenkin tapahtuneet. Ja nyt ei voi mitään, nyt on tämmöistä ja tämä aika on tämmöistä ja joku toinen aika tuommoista. Kyllä on ihan poliittisia päätöksiä, millä tähän on päädytty. Tähän, että nyt ollaan tämmöisessä tilanteessa, kun ollaan. Että se ei ole mitenkään vaan tosta noin vaan tapahtunut. Ja silloin tietysti tänä päivänä täytyy miettiä, että millä tavalla sitä politiikkaa pitäisi sitten panna uuteen malliin siellä jos täälläkin. Kun selvästi nähdään, että tämä kokonaisuus ei toimi. Tässä takavuosinahan jopa sitten tämmöisetkin nimet kuin Saksan liittokansleri Angela Merkel ja Britannian pääministeri David Cameron totesivat ihan julki lausuen ja myöskin Ranskan johto, että tämä siis monikulttuurisuusprojekti on epäonnistunut, joka siis on alkuja lähtenyt siitä, että kaikki kulttuurit on samanarvoisia, paitsi tietysti sitten tämä meidän länsimainen juutalaiskristillinen kulttuuri on oikeastaan vähän alempiarvoisempi, kun se on syypää niin moneen asiaan. Ja siksi se ei oikeastaan nauti niin suurta arvonantoa, eikä sen pidäkään nauttia kuin nämä muut kulttuurit. Ja silloin se asetelma on aina ollut se, että niitä erityisesti suositaan ja niiden omaa ajattelutapaa pidetään esillä. Ja sitten kun täällä on ollut se ajatustapa, että kaikenlaista niin sanottua rasismia tulee välttää, niin silloin se on johtanut siihen, että kaikki erilainen ja meistä niin sanotusti poikkeava, niin se on aina etulyöntiasemassa. Sitten se on johtanut siihenkin, että kun Euroopassa ihan omista lähtökohdista käsin on haluttu nähdä, että kaikenlainen tämmöinen kansallisuusajattelu on paheksuttavaa siis meille, eurooppalaisille, mutta ei se ole koskaan paheksuttavaa toisille. Ja tämä esimerkiksi selittää sen, että miten tämmöinen kansallisuusaatetta erittäin fanaattisesti vastustava läntinen vasemmistoeliitti, vasemmistoliberaali, läntinen intellektuaalieliitti ja poliittinen eliitti kiroaa omissa maissaan kaikkea isänmaallisuuteen ja kansallismielisyyteen viittaava, mutta esimerkiksi fanaattisesti sit sitoutuu palestiinalaisen nationalismiin esimerkiksi.
ja ajaa fanaattisesti sen asiaa ja niin edelleen. Niin tämä kummallinen tilanne johtuu siitä, että esimerkiksi tämmöinen kansallisuusajattelu on joillekuille muille se on hyvää ja oikeaa, mutta meille se on äärettömän pahaa. Ja täällä siitä pitää päästä irti, mutta muille se pitää sallia. Eli meillä Euroopassakin sitten niin nämä maahanmuuttajayhteisöt, niin niillä saa olla omia erilaisia tapoja. Heidän ei pidä taipua, heidän ei kuulu olla maassa maan tavalla, mutta itse asiassa meidän kuuluu olla maahanmuuttajien tavoilla, eli toisin sanoen sallia erilaiset tavat ja nöyrtyä niiden edessä ja ikään kuin sitten poistaa kaikki semmoinen, mikä voidaan kuvitella, että ne tai nämä maahanmuuttajayhteisöt kokevat jollain tavalla loukkaavina, niin meidän täytyy niin kuin näitä pehmentää. Tässä on niitä isoja nappuloita, minkä tähden nyt ollaan siinä, missä ollaan. Eurooppaan on tulossa myös sellaisia maahanmuuttajia, jotka riskeeraavat elämänsä, tulevat nälkäalueelta ja sota-alueelta ja monista kurjista tilanteista ja yrittävät päästä tänne jotenkin turvaan. Sitten toisaalta on tämäkin aspekti, että ehkä pitäisi niitäkin, kun ajatellaan näitä kristittyjä vähemmistöjä, joita sorretaan, niin heitä pitäisi varmaan tuodakin tänne enemmän. Niin, sepä se. Siis tässä ollaan niin kuin tässä maahanmuuttopolitiikassa on monia kysymyksiä, että me emme ole ihan vain yksin päättämässä ja valikoimassa sitä, että ketä tulee, mutta miten niin kuin miten tässä ristiriidassa näkisit, että minkälaisia priorisointeja pitäisi olla, niin, siis jos niitä voi tehdä? Niin, jos niitä voi tehdä, niin tietysti ensisijaisesti olisi se perusajatus, että jos ja kun joku tulee tänne, hän on siis tervetullut sikäli, jos hän haluaa tuoda panoksensa täkäläisen kulttuurin ja talouden ja muun tämmöisen rakentamiseksi. Tämä on ihan semmoista tervettä, normaalia inhimillistä toimintaa. Se olisi se perusajatus. Silloin tietysti sitten herää se kysymys, että ketkä näin mielellään orientoituisivat. Esimerkiksi jos ajatellaan nyt kristittyjä maahanmuuttajia, niin hehän ihan eri tavalla tietysti niin kuin lähtisivät tähän kuvioon mukaan kuin esimerkiksi sellaiset, jotka lähtökohtaisesti lähtee haastamaan esimerkiksi kaikkia kristillistä, jollaisena tätä meidänkin peruskulttuuria ja rakenteita pidetään. Eli kyllä silläkin on siis merkitystä. Ja tämä pitäisi kaikki ottaa siis huomioon, että millä tavalla ja keitä tänne halutaan ja niin edelleen. Ja painotetaan nyt sitä, että tässä on kuitenkin paljon isommista asioista kysymys kuin pelkästään siis jonkun esimerkiksi hädässä olevan lähimmäisen auttamista. Se on oma lukunsa tämä auttaminen ja se on usein sitä, että jotakuta autetaan, hän saa avun, hän ehkä palaa takaisin tai häntä autetaan siellä, mistä hän on lähtenyt, missä ja saadaan sieltä ongelmia pois ja hän voi jatkaa elämänsä niin kuin siellä. Kaikki niin kuin inhimillisesti ja normaalisti ajattelevat ihmiset haluavat auttaa lähimmäistä, jos lähimmäinen on oikeassa tarpeessa ja avun tarpeessa. Tämä on nyt kysymys. Mutta sitten tämmöinen ajatustapa, että ehdoin tahdoin ikään kuin omaa historiallista kulttuuria rankaistakseen halutaan ikään kuin asuttaa tai sallia omien alueiden kolonisaatio jonkun semmoisen kulttuurin toimesta, joka virallisesti ilmoittaa, että me oikeastaan haluamme niin kuin hävittää teidän kulttuurinne. Et muuten kyllä ollaan ihan kiitollisia ja on kiva, mutta halutaan niin kuin oikeastaan päästä isänniksi teidän alueella, niin onhan siinä selkeä sitten tämmöinen kulttuurinen haaste, että tämä on ihan eri kysymyksen asettelu kuin jonkun hädässä olevan auttaminen sitten taas. Ja tässä on sen takia näitä isoja kysymyksiä, mutta äärimmäisen hankalaa se on täällä sen takia, että kun tämä vallitseva poliittinen ideologia niin kuin Euroopan unioninkin tasolla on juuri tämmöinen monikulttuurinen ja tämmöinen vasemmistohumanistinen, joka käytännössä ajattelee niin, että uskonnoilla ei ole mitään merkitystä ja joku islam, niin ei se oikeasti ole mikään uskonto. Ja siinä niin kuin suhtaudutaan muslimeihin ikään kuin tämmöisenä jonkinlaisena etnisenä kansaryhmänä, joka tulee tavallaan kolmannesta maailmasta ja joita sitten sillä tavalla pitää niin kuin priorisoida ja positiivisesti syrjiä, eli suosia. Toisin sanoen siis positiivinen syrjintä tarkoittaa suosimista, niin he ei niin kuin ota näitä uskonnollisia ulottuvuuksia lainkaan huomioon ja heitä ei niin kuin liikuta siis näitä vasemmistohumanisteja, että meidän oma historiallinen juutalaiskristillinen kulttuuri eettisesti ja muutoinkin niin kuin ikään kuin jatkuvasti heikkenee. Ja he ei myöskään noteraa sitä, että selvästi he toimillaan aiheuttavat sit sen, että tulee kokonaan toisenlainen uskonto, joka ei ole lainkaan sit halukas luopumaan omasta uskonnollisuudestaan. Mutta meidän eliitti omassa semmoisessa ihmeellisessä tornissaan ollen ei lainkaan ymmärrä, että eivät suinkaan ihmiset ole uskontoja hylänneet, vaan uskonnollisuus on hyvin vahva voima tässä maailmassa. Ja se on tietynlainen itsensä pahasti harhauttaminen kuvitella, että
että tämmöinen sekulaari humanismi vallitsee kaikkialla ja sen pohjalta voidaan tehdä arvioita. Ne johtaa hirvittävällä tavalla harhaan tämmöisen sekulaari humanismin pohjalta tehdyt arviot. Ja kun se yhdistetään tähän monikulttuurisuusideologiaan, niin tässä on hirvittävän tuhoisa resepti kasassa. Onko aivan niin kuin toivotonta ajatella, että muslimi, joka tänne tulee maahanmuuttajana, tulee perheineen ja sukuineen vähitellen ehkä näin, niin että he todellakin tulisivat osaksi jotakin kansakuntaa ja sen kansakunnan elämää. Ja jos ei se ole toivotonta, niin miten se voi tapahtua? Niin, se riippuu sitten islamistakin aika paljon. Siis totta on myöskin se, että hyvin monet eurooppalaiset muslimit siis sinänsä, niin eivät he ollenkaan suunnittele mitään pommin heittämisiä mihinkään. Ja monet haluaa tehdä työnsä ja hoitaa perheensä niin kuin nyt keskimäärin kuka hyvänsä ihminen. Ja he sitten itse ratkaisevat se niin, että ovat he sitten semmoiselta konservatiiviselta islamilaiselta kannalta katsottuna niin maallistuneita tai uskontonsa nähdä liian liberaaleja tai muuta, niin moni muslimi on niin kuin ratkaissut sen tätä kautta. Jos islam olisi pääasiassa tämmöistä ja näin, niin moniakaan tämmöisiä ongelmia ei sitä kautta niin kuin olisi. Se olisi ihan mahdollista tämmöinen integroituminen ja assimiloituminen ja näin. Mutta ongelma on sitten se, että kun nyt vahvasti nämä ulkopuolelta rahoitetut islamistiset herätysliikkeet vaikuttaa vahvasti Euroopassa ja ne sitten suuntaa toimintansa tähän suureen joukkoon eurooppalaisia muslimeita, jotka eivät lähtökohtaisesti ole kiinnostuneet yhtään mistään kiivailusta mihinkään suuntaan, niin sitten siellä alkaa tapahtua näitä muslimeiden uskoontuloja niin sanotusti, ja he löytää tämän niin kuin oikean islamin ja sillä tavalla, niin se virta menee niin kuin tähän suuntaan. Mutta että sitten on avainkysymys se, että onko olemassa tämmöistä niin sanottua maltillista islamia, joka jollain tavalla pystyisi panemaan kampoihin niin kuin islamin sisällä näille radikaaleille islamisteille. Ja monet Euroopassa ajattelee, että on tämmöinen kuin euroislam, joka nimenomaan nyt olisi juuri sitä, että se on islamilaisuutta, joka hyvinkin tulee toimeen Euroopassa ja on pitkälti omaksunut eurooppalaiset arvot ja joskin sitten uskonnollisesti niin kuin, noin henkilökohtaisella tasolla jatkaa islamin harjoittamista. Mutta tämä esimerkiksi käytännössä tarkoittaa sitä, että siinä pitää paljolti luopua monesta Muhammadin esimerkistä ja monista Koranin tämmöisistä esikuvallista pyrkimyksistä ja muista tämmöisistä. Onnistuuko se islamilaisille siis todellisuudessa mitään tämmöistä niin kuin joukkoliikkeenä, mitään euroislamia ei ole olemassa. Se on teoreettinen kehitelmä, jota jotkut intellektuaalit kannattaa, ja useimmat näistä intellektuaaleista on Yhdysvalloista Euroopassa, eivät edes islamilaisessa maailmassa, jossa heille kävisi kalpata niin kuin useille tämmöisille niin kuin uudistusmielisille islamilaisille ajattelijoille on vuosien varrella käynyt. He on niin kuin joutuneet telotetuksi monesti esimerkiksi just sen takia, että he ovat ehdottaneet jotain semmoista, että islamia pitäisi vähän niin kuin uudistaa tai jonkinlaista uskonpuhdistusta tehdä tai jotain tämmöistä, niin se ei ole siellä ottanut tuulta. Eurooppalaisissa yliopistoissa ja muualla tämmöistä voidaan pohtia, mutta oleellista on se, että se ei näy minä joukkoliikkeenä niin kuin missään käytännössä. Ja sitten kun tehdään Euroopassa näitä galluppeja, niin just sitten kuitenkin tämä oletetusti maltillinen ja eikä niinkään sitten islamismista tykkäävä muslimeiden enemmistö, varsinkin muslimin nuorison enemmistö, niin sitten tulee kuitenkin näissä eurooppalaisissa gallupeissa semmoisia tuloksia, että 75% peukutetaan jonkun ISISin niin kuin hankkeiden puolesta. Tai kuitenkin sitten annetaan niin kuin sympatia, vaikka ensisijaisesti heti ehkä itse niin kuin mitään terroritekoja tehdä ja saatetaan paheksua niitä ikäviä seurauksia, mitä tämmöisistä on, mutta sitten kuitenkin nähdään, että kyllä niillä kaverilla kumminkin joku hyvä motivaatio on, että annetaan niin kuin tämmöinen peukutus sitten kuitenkin. Eli se on niin kuin erikoista, että mistä löytyy löytyisi tämä aidosti tämmöinen maltillinen islam. Siis maltillisia muslimeita on olemassa vaikka kuinka paljon, mutta maltillinen islam, niin semmoista ei ole vielä oikeasti olemassa missään. Ja se avain, että miten muslimit niin kuin voisivat aidosti sitten niin kuin omalta osaltaan sitoutua länsimaisen elämään ja tämän tyyppisiin asioihin, niin yksi vastaus on se, että pitäisi sitten oikeasti tulla tämmöinen niin sanotusti maltillinen islam, mutta se on sitten semmoista konditionaalipuhetta, pitäisi tulla. Semmoista ei vielä ole olemassa ja se on tämä iso ongelma. Meidän täytyy pelata niillä nappuloilla, mitä nyt on olemassa ja me emme voi niin kuin haaveilla näissä asioissa, vaan pitää sitten ymmärtää ne todelliset tekijät, jotka kuitenkin sitten painavat niin kuin näissä asioissa. Ja pitää ymmärtää, että millä tavalla sitten kuitenkin, niin mitä enemmän islamilaiset yhteisöt löytävät sen
islamin sieltä, niin sitä enemmän kohti islamismiakin sitten taas mennään. Että se vaikutussuunta on niin kuin tämä. Et siinä mielessä se on kovin haasteellista. Ei se niin kuin siis teoriassa se ei ole mitenkään mahdoton ajatus, mutta siis se on tässä vaiheessa vielä pelkkää teoriaa. Maahanmuuttoa on pidetty ihan väistämättömänä sen tähden, että Euroopan valtaväestö tai kantaväestö näin ikääntyy perinteisessä sekulaarissa Euroopassa, niin ei ole enää isoja perheitä ollut aikoihin ja lapsia on abortoitukin paljon. Mutta islamilaisissa maissa on isot perheet ja elinvoimasta nuorta väkeä, joten heitä oikeastaan houkutellaankin Eurooppaan, Joo, tämä on totta. Koska taloudelliset syyt painavat tässä. Onko tämä sitten ratkaisu siihen, että Euroopan talous lähtee nousuun? No se ei oikeastaan ole tässä. Pitäisi meidän talousmiestenkin sitten miettiä. Tässä on jännä, että meillä on toisaalta tämä vasemmistoliberaali tämmöinen multikulti-eliitti, joka lobbaa tätä maahanmuuttoa, mutta sitten on myöskin tämä ainakin tietty osa talouseliittiä, joka taas omalta kantiltaan on myöskin saarnaa sitä, että paljon maahanmuuttoa. Juuri näillä perusteella, mitä mainitsit, he katsovat, että se olisi piristysruiski meidän taloudelle, mutta sitten kuitenkin tulee näitä ongelmia, että maahanmuutosta ei ole myöskään näiden talousongelmien niin kuin ratkaisijaksi sen takia, että ennen kuin nämä maahanmuuttajat pystyvät sitten todella kontribuoimaan siinä kohdemaassa sitten taloutta pitkällä tähtäyksellä rakentavasti, niin läsnäolonsa kuitenkin sitten, jos talouden mittareista puhutaan, niin maksaa aika ison summan ennen kuin tämä myönteinen vaikutus alkaa tuntua taloudessa. Eli käytännössä nyt niin se taloudellinen rasitus vaan lisääntyy lisääntymistään. Eli se maahanmuutto ei kuitenkaan ole tältäkään kannalta katsottu niin kuin taloudellisesti missään tapauksessa se ratkaisu. Sitten varsinkin kun meillä nyt on tämä niin sanottu hyvinvointivaltio, meillä on se tilanne, että joka tapauksessa eläkeläisiä ja muita tulee enemmän ja on kestävyysvajetta ja tämmöistä meillä niin kuin olemassa, niin tämä koskee myöskin yhtä lailla maahanmuuttajia. Eli meidän tämä niin sanottu hyvinvointijärjestelmä joutuu siis hirvittävän rasituksen alaiseksi itse asiassa, koska se joutuu pitkälti sitten elättämään näitä maahanmuuttajiakin ennen kuin heistä parhaassa tapauksessa tulisi semmoinen taloudellinen niin kuin eteenpäin työntävä iso niin kuin ruiske meidän taloudelle. Niin se rasittaa jo entisestään ihan äärimmillinen ylikin rasittunutta järjestelmää. Eli siis maahanmuutto ei ole myöskään taloudellinen tai ratkaisu taloudellisiin ongelmiin missään tapauksessa. Ja silloin tietysti herää tämä kysymys, että se on jännä, että kukaan poliitikko ei kovin virallisesti heitä sitä ratkaisua, että entäs jos eurooppalainen kantaväestö taas välillä ryhtyisi ihan oikeasti lisääntymään. Mä ymmärrän sen, että ei se tapahdu tietenkään tosta noin, mutta siihen nähden nämä päätökset, mitä meillä on tehty virallisesti ihan toiseen suuntaan, siis viimeisten vuosikymmenen aikana, niin siinä on ihan kyllä siis itse munattu niin kuin raskaamaan päälle siinä, tässä ja tossa asiassa. Jos ajatellaan vaikka tätä avioliittolaki kysymyksen asettelua, niin tämä on ihan absurdia, että toisaalta sitten samat tahot, jotka on toteavinaan, että on ongelma, kun väestö niin kuin heikkenee tai siis vähän väestön määrä laskee ja kannattaa maahanmuuttoa, niin samalla fanaattisesti ajetaan vielä avioliittoinstituutionkin, joka nyt sattuu liittymään näihin perhekysymyksiin aika oleellisesti, niin sen muuttamista vieläpä sitten sen malliseksi, että tämmöinen täydellinen lisääntymättömyys on niin kuin kaiken normi kaikelle. Ja mukamassa se on sitten semmoista hienoa ja vapautunutta ja sivistynyttä, niin tämä alkaa saada niin kuin absurdeja mittasuhteita tämä meikäläinen politiikka siis täällä taas niin kuin päinvastoin pitäisi nimenomaan ajaa semmoista politiikkaa, lainsäädäntöä, joka entisestään vahvistaisi avioliittoa, perheitä ja ennen kaikkea innostaisi yksinkertaisesti ihmisiä perustamaan niitä perheitä ja lisääntymään saamaan nämä väestökäyrät isoon nousuun. Siinä pitkällä tähtäimellä olisi sitten se vastaus tähän länsimaisen kulttuurin kysymyksiin myöskin taloudellisesti. Ei suinkaan tämmöinen maahanmuutto puhumattakaan sit siitä, että minkälaisia kulttuurisia muutoksia tämmöinen niin kuin radikaalisti meidän historiallisesta kulttuurista poikkeavista kulttuureista tuleva maahanmuutto aiheuttaisi meillä täällä, niin senkin sitten niin kuin peilaaminen siihen, että millaisia taloudellisia vaikutuksia siis loppupeleissä on, niin se on hirvittävän riskaapelia. Niin kuin talousmiestenkin heittää näin, että jo maahanmuutto sen ratkaisee. Että tässä pitäisi hyvin isoja muutoksia tehdä. Siis ei, vielä niitä voitaisiin tehdä. Siis aika ei ole täysin niin kuin loppuun mennyt, mutta jos jatkuvasti tehdään vääriä päätöksiä, niin se on ihan
rappiollista. Niin, miten siis pysäyttää tällainen islamilaistuminen Euroopassa ja Suomessa? Kyllä siinä ensin pitäisi nämä omat virheelliset poliittiset päätökset niin kuin kääntää sitten se oikeaan suuntaan ja alkaa täällä niin kuin ryhdistäytyä. Se on eräänlainen niin kuin ryhtiliike ihan omissa riveissä. Se on ihan se ensimmäinen, mutta kyllä myöskin sitten niin maahanmuuttopolitiikassa täytyisi niin kuin pohtia tavallaan niitä samoja kysymyksiä, mitä aikoinaan Enoch Powell Englannissa vuonna 1968 jo heitti, että kuinka paljon tänne mahtuu ja mikä ylipäänsä on mielekästä ja mistä maahanmuuttajia tulee, ne pitäisi realistisesti arvioida ja sen mukaan sitten niin kuin tehdä isoja poliittisia päätöksiä sen suhteen, että tarvitseeko Eurooppa enää maahanmuuttajia ja niin edelleen ja näin edelleen. Että siis tämä on poliitikkojen vastuu, siis näihin kysymyksiin on pakko ottaa kantaa. Siis tämä on yksi asia, että nämä ei ole pelkästään semmoisia teoreettisia pohdintoja, mitä nyt heitetään niin kuin illan ratoksi jossain, vaan nämä on sellaisia, että joka tapauksessa meillähän tulee vaalitkin taas nyt tässä että on jo paljon tämänkin alan kysymyksiä, joita tämä seuraavaksi valittava eduskunta joka tapauksessa joutuu enemmän tai vähemmän jollakin tavalla ottamaan näihin kantaa, esimerkiksi Suomenkin osalta, että siis nämä tulee eteen nämä kysymykset ja jotain on pakko tehdä ja ratkaista. Jos ei mitään tehdä, mennään niin kuin näin niin kuin tähänkin asti, niin silloin se trendi on tietysti selvää, että silloin niin kuin, siis meillähän on jossakin jo Tukholmassa tämmöistä musliminuorisoa, jotain teepaitoja päällä kuljeskelee Tukholmassa, jossa on niin kuin näin, että siinä on tietty vuosiluku 20-30 vuotta tästä eteenpäin, jossa niin kuin tavallaan todetaan, että odottakaa vaan siihen asti, niin sitten nähdään. Siis se on tätä päivää. Entä seurakunnan vastuu? Joo, se on aina kahtalainen. Siis ensinnäkin tietysti seurakunnan vastuu on toisaalta tämä maallisen regimentin alan vastuu, eli jossa näitä yhteiskunnallisia asioita pohditaan, niin kuin nyt on tänään pohdittu ja huomennakin vähän jatketaan. Mutta sitten on se hengellinen vastuu. Lähetyskäsky on aina voimassa ja on sitten mikä tilanne noin yhteiskunnassa poliittiselta kannalta, niin seurakunnan tehtävä on pitää esillä todistusta Herrasta, Kristuksesta, Jeesuksesta, joka, siis sanoma Kristuksesta ja Kristuksessa olevasta pelastuksesta on tietenkin se kaikkein lopullisin vastaus ihan kaikille, myöskin muslimeille ja myöskin kaikille maahanmuuttajille ja yhtä lailla kantaväestölle ja kaikille. Että tämä Kristussanoman esilläpito on joka tapauksessa se, mikä on seurakunnan velvollisuus ylläpitää ja myöskin kristittyjen on tässä ryhdistäydyttävä ja semmoinen niin kuin ryhtiliike pantava pystyyn tässäkin mielessä. Että tämä on ilman muuta se tehtävä ja velvoitus, mikä on jatkuvasti voimassa ja siihen pitää keskittyä. Että oikeastaan se on näinkin, että sikäli jos tämän alan asioita nyt ymmärretään ja niissä menetellään oikein, niin ehkä vasta sitten onkin syytä ajatella, että sitten nämä yhteiskunnalliset kysymykset mahdollisesti alkavat lutviutua oikeaan suuntaan, jos ymmärretään tämä varsinainen hengellinen puoli näissä asioissa. Kiitos dosentti Juha Ahvio näistä ajatuksista liittyen Euroopan ja Suomen islamilaistumiseen, josta olet muuten huomenna sitten jo taas uudelleen puhumassa Savevalajan pajassa täällä Sörnäisten rantatie 27D:ssä 6. kerroksessa ja alkaen kello 18. Ja ymmärrän, että kirjakin on sitten vähitellen jo tekeillä. Että no niin, näin kysymyksistä. Joten, eli tässä tulee tämmöinen kokonaispaketti jossain vaiheessa näistä. Toivottavasti niin kuin sellaista hedelmästä keskustelua syntyy ja jotakin uutta tälläkin alueella syntyisi meidän maassamme. Ehkäpä ihan lippulaivana Euroopassa. Kuka niin, tietää? Toivotaan näin. Meillä saattaa joku olla siellä onkin näköjään puhelimitse ottanut yhteyttä ja otammekin seuraavan soittajan tähän saman tien. Tervetuloa ohjelmaan. Onko seuraava Erkki vai? No, täällä nyt on satunnainen juttelija. Satunnainen juttelija. No hyvä. Mitä sinun sydämelläsi on? Niin, no, jos tässä on mahdollisuutta tuoda jotain näkökohtia esille. Ensinnäkin, jos katsotaan kristittyjen asemaa näissä muslimienemmistöisissä maissa, niin nämä maat on kuuluu YK, ja siellä on aika useita ihmisoikeuspykäliä, jotka takaa sen, että jokainen voi harjoittaa uskontoa yksityisesti ja julkisesti täysin vapaasti. Mutta toteutuuko tämä yhdessäkään maassa, jossa on islamilainen tai muslimienemmistö? Sitten on jotain selviä tapauksia, niin kuin Saudi-Arabia ja
Pakistan ja Iran, jossa sorretaan aika raakasti kristittyjä, niin mun mielestä tämmöinen kansanryhmiin kohdistuva sorto, niin se vaatisi kansainvälistä pakotetta tai toimia vähän niin kuin Etelä-Afrikan tai rotusorto. Jostain syystä tähän ei ole käyty kiinni. Ja sitten jos katsotaan taas kristittyjen sananvapautta länsimaissa, niin onko se enää täysin vapaa näiden ihmisoikeuspykälien mukainen, että julkisuudessa voi niin kuin oman uskonsa mukaisesti puhua ja sitten myös tulkita jotain muita oppia tai niin kuin ideologioita niin kuin oman sanotaan nyt kristillisen teoriarakenteen mukaisesti niin kuin siitä perspektiivistä. Jos nyt katsotaan vaikka historiaa tässä kristittyjen ja muslimien välisessä kanssakäymisessä, niin 700-luvulla entisen Itä-Rooman alueella nämä ristilliset kirkot sanoivat, että tämä islam on niin kuin areolaisuuden uudelleen tai henkiin herättämistä. Ja sitten koko keskiajan tätä pidettiin niin kuin kerettiläisliikkeen ristillisen, sanotaan nyt kirkon piirissä. Tämä on kirkkohistoria ykkönen väittää näin. Ja sitten toisaalta Lutherhan piti turkkilaisia ja islamia, tuliko se nyt harhaoppi vai pakanauskonto. Ja sitten jos taas soveltaa luterilaista tunnustuskirjaa, niin sitä voi Suomessa lain mukaan vielä soveltaa. Sen avulla voi niin kuin arvioida muita uskontoja ja jopa muita ristillisiä ryhmittymiä niiden oppirakennelmia, niin kuin Saksassa tehtiin 1500-luvun lopulla. Sitten niin kuin tehtiin tämän Uppsalan asiakirjan mukaan 1593. Niin nythän pitäisi olla Suomessa myös vapaus arvioida islamia siis. Ja se näki tämän Nikean kirkolliskokouksen perusteella, jossa areolaisuus tuomittiin haraoppina. Sitä voi soveltaa eteenpäin, eli siis tuomita myös islamin haraoppina. Mutta silloin myös Muhammed olisi haraopin opettaja. Joo, nämä on mielenkiintoisia pointteja. Siis näinhän se meni historiallisesti, että islamia siis pidettiin todella tämmöisenä heresiana eli harhaoppina ja nimenomaan areiolaisenakin ja kolminaisuuden kieltävänä suuntauksena. Ja islamhan ei Kristuksen jumaluutta tietenkään tunnusta pitää vaan profeettana. Ja nämä 600-700-luvun teologit hyvin selvästi näki, että mistä tässä on kysymys. Ja uskonpuistosaikana todella puhuttiin näin, että Muhammad ja islam on niin sanottu itäinen antikristus. Se oli tämmöinen teologinen termi, jota nimenomaan näistä syistä käytettiin ja ymmärrettiin hyvinkin tämmöisistä niin kuin hengellis-teologisista lähtökohdista, että mistä on kysymys. Mutta juuri se on sitten tänä päivänä totta, että tämä länsimainen asennoituminen on merkillisellä tavalla kahtalaista, että islamia suositaan, sen julkista ilmenemistä suositaan ja pidetään suotavana ja semmoisena eksoottisena, mutta sitten todella niin tämä kristillisyyden asema julkisessa tilassa, niin sehän on ollut monellakin eri tavalla tulilinjalla ja jopa on siis sitä ajatustapaa ilmassa ja monesti ihan pykälissäkin melkeinpä, että kaikki tämmöinen kristillisperäinen islamin arvostelu, niin sehän juuri parhaimmillaan on sitä islamofobiaa, eli jonkinlaista tämmöistä hysteeristä pelkotilaa, semmoista sairaalasta pelkotilaa islamia kohtaan, eli että meillä ei julkisesti oikeastaan sitten saisi ollakaan semmoista edes asiaperusteista islamin arvostelua. No tämä on toisaalta juuri se agenda, mitä tämä OIK, eli tämä islamilaisten maiden konferenssi, joka YK:ssakin vahvasti ääntään käyttää, niin sehän ajaa juuri tätä, että myöskin ei-islamilaisessa maailmassa pitäisi käytännössä tähän sarjaan mukautua sillä tavalla, että Muhammadin ja islamin arvostelu on kokonaan kielletty. Ja siinä jälleen ollaan näissä Pariisinkin tapahtumissa, että jos joku tämmöinen radikaalilehti Muhammadia arvostelee, niin sitä ei kukaan saa tehdä. Mutta ei myöskään sitten varmaan tämmöistä
teologista, kriittistä ja historiallista arviota islamista ei saa antaa sen takia. Oikein edellyttää, että islamin historiaakin pitäisi käytännössä muuttaa tämmöiseksi rauhanomaiseksi, eli siis semmoiseksi, että islam ei ole pyhän sodan avulla levinnyt ja islam on ollut tämmöinen tolerantti uskonto ja tämä Al-Andalusian historiallinen tilanne, joka on käytännössä täysin sepitteellinen siis siitä, että islamilainen Espanja olisi ollut tämmöinen loistoesimerkki tämmöisestä monikulttuurisuudesta, jossa kaikki elää sovussa keskenään ja on tämmöinen rauha ja rakkauden ilmapiiri, niin islamilainen Espanja todella oli olemassa, mutta ei se tämmöinen mikä rauhan ja rakkauden tyyssiä lainkaan todellisuudessa ollut, mutta että OIK vaatii, että kaikkia tämmöistä pitää lännessä panna toimeen ja tämmöiset pitää ottaa niin kuin poliittisesti korrektisti, niin sitten semmoiseen niin kuin päivän keskustelun normiksi ja kaikkien tämmöisen arvostelu on sitten paheksuttavaa. Mutta samaan aikaan niin tilanne on juuri näin, että islamilaisessa maailmassa niin kristittyjen uskonnonvapaus, sananvapaus ja jopa siis fyysinen koskemattomuus on uhatuinta tässä koko maailmassa. Eli islamilaisessa maailmassa niin kristittyjä vainotaan uskonsa tähden. Käsittääkseni siis noin niin kuin prosentuaalisesti kaikkein eniten. On jotakin Pohjois-Koreaa ja muuta, mutta sitten kun islamilainen maailma on niin paljon suurempi, niin siellä YK:n ihmisoikeudet uskonnonvapauden osalta taas niin eivät lainkaan toimi. Ja OIK lähtee taas siitä, että kun sehän ei oikeastaan esimerkiksi tätä yhdistyneiden kansakuntien ihmisoikeuksien julistusta hyväksykään. Silloin tämä Kairon julistus islamilaisista ihmisoikeuksista ja siellä siinä Kairon julistuksessa nimenomaan todetaan, että se täytyy niin kuin šarialain edellytysten mukaisesti ymmärtää nämä ihmisoikeudet. Ja koska YK:n ihmisoikeuksien julistus vuodelta 1948 ei näin menettele, niin se ei sitten oikeastaan sovi islamilaiselle maailmalle. Mysteellistä tietysti on, että miten sitten tämmöisellä järjestöllä niin kuin OIK, joka edustaa pitkälti yli 50 islamilaista maata, muistaakseni oli niin, että 56 jäsentä, kun tämä niin sanottu Palestiina lasketaan siihen vielä yhdeksi lisäksi, niin on OIKissa. Niin miten tämmöinen voi YK:ssa tämmöinen kokonaisuus olla, mutta niin se vaan on. Ja kyllä tosin sitten YK:ssakin on tahoja, jotka niin kuin selvästi ovat yrittäneet ottaa kriittistä kantaa näihin OIKin pyrkimyksiin rajoittaa sananvapautta ja uskonnonvapautta, mutta että ei tietenkään ole pystytty islamilaisessa maailmassa tapahtuvia ihmisoikeusloukkauksia millään tavalla lopettamaan millään YK:n konsteilla. Että tämä on se vallitseva todellisuus ja se on ristiriitainen ja länsimaiden virallinen kanta näihin asioihin, niin se on hyvin tämmöinen oudon ristiriitainen ja jopa itsetuhoinen. Mä ajattelen itse vain sitä tilannetta, että kun meillä nyt toisaalta lännessä ollaan ajamassa niin kuin sitä, että islamia ei saa arvostella ja islam on kaiken kritiikin ulottumattomissa ja islamia pitää suosia. Ja se tarkoittaa sitä, että islamilaiset toimikot niin kuin he toimivat ja ei puututa siihen. Samaan aikaan samat vasemmistoliberaalit tahot esimerkiksi ovat ajamassa sitä, että kaiken sorttinen homoseksuaalismin kritisointi on paheksuttavaa ja jopa kriminalisoitavaa ja semmoinenkin pitää kieltää. Nyt tässä on niin kuin kaksi tämmöistä kieltoa. Islamia ei saa arvostella, mutta ei homoseksuaalismiakaan saa arvostella. Mitä tehdään sitten, kun siellä, missä islamin valta kasvaa, otetaan esimerkiksi vaikka Hollanti, joka on hyvin tämmöinen monikulttuurinen maa ja siellä muun muassa muuten Hollannista nimenomaan prosentuaalisesti kaikkein eniten on lähdetty esimerkiksi Isiksen riveihin taistelemaankin. Eli se on hyvin tämmöinen vahvasti islamisoitunut alue. Siellä on näitä omaehtoisen apartheidin gettoja, johon Hollannin viranomaisetkaan eivät mene ja niin edelleen. Toisaalta Hollanti on sitten myöskin maa, jossa esimerkiksi nämä niin sanotut homoavioliitot ovat olleet todellisuutta jo vuodesta 2001 eteenpäin. Mutta siellä myöskin sitten jo tapahtuu niin kuin on joitakin kertoja tapahtunut keskellä kirkasta päivää, niin islamistit ovat myöskin omalta kannaltaan katsottuna niin kuin telottaneet homoseksuaaleja kadulla. Ja nyt on tietysti niin kuin, siis näähän on järkyttäviä ihmisoikeusrikkomuksia tämmöisetkin, että ihmisen henki riistetään keskellä kirkasta päivää tällä tavalla. Mitä meidän eliitti niin kuin reagoi tämmöiseen, että islamia ei saa arvostella, ei sitten tämmöisiäkään menettelyjä kaiketi saa arvostella. Ja kuitenkin sitten, onko islamilla sitten lupa erityisesti arvostella homoseksuaalisuuttakin, kun sitten taas esimerkiksi muilla ei missään tapauksessa olla minkäänlaista perustetta arvostella esimerkiksi sitä minkään argumentin nojalla. Että tämä länsimainen virallinen monikulttuurinen punavihreä yhteiskunta on kyllä semmoisella, miten mä sanoisin, ihan eutanasia-kurssilla suoraan sanottuna itse, että se itsensä niin kuin pian lopettaa tämmöisillä meiningeillä, kun se ajaa siis täysin vastakkaisia
pyrkimyksiä. Ja erikoista minusta se, että monesti näitä pyrkimyksiä ajavat juuri nimenomaan vihreät poliitikot. Se on hämmästyttävä ajatella, että he toisaalta suosii islamia monikulttuurisuuden nimissä, toisaalta he ajavat tätä sateenkaariagendaakin. Ja kuitenkin silloin, kun mitä enemmän islam saa valtaa, niin täysin meistä riippumatta, niin sateenkaariväki on sitten ensimmäisenä tulilinjalla, kun alkaa jotain tapahtua. Ja tämmöistä vartavasti rakennetaan tämmöistä käsittämätöntä asetelmaa lännessä, niin tämä on aika erikoista. Tätä on niin pitkään jo tehty, että ei voida väittää sitäkään, ettei niin kuin eliitinkään piirissä ymmärrettäisi näitä ristiriitaisia pyrkimyksiä. Taatusti ymmärretään, mutta jostain kumman syystä niin ei missään tapauksessa haluta käytännössä niin kuin vetää selkeitä johtopäätöksiä ja reivata kurssia niin kuin ihan semmoisen parempaan ja oikeaan suuntaan. Joo. No siinä, jos katsotaan vielä Uutta testamenttia ja siinä esiintyviä arvioita, mitä nyt luterilaisen kirkon jäsen voi soveltaa mitaansa, sanotaan ideologiaa tai uskontoa, niin Paavali sanoo aika jyrkät sanat tuossa Galatalaskirjeen 1. luvussa ja 8. jakeessa, että jos joku meistä tai vaikka enkeli taivaasta julistaisi teille evankeliumin, joka on vastoin sitä, minkä me olemme julistaneet, hän olkoon kirottu. Ja toisaalta Paavalin evankeliumi on ainut, sanotaan nyt, informaatio tai viesti, joka kertoo, miten tästä ihmisen raadollisesta ja synnillisestä tilasta voi pelastua. Ja ristinuskoa kannattaa, niin silloin Paavalin evankeliumi, niin se pitää hyväksyä, jos niin kuin on mitään toivoakaan pelastuksesta, niin se on ilman muuta hyväksyttävä. Ja siihen liittyvät nämä erilaiset lisämääritteet. Joo, näin se on. Tämä määrittää selvästi islamin ja Muhammedin tai Paavalin tai kirjoitus. Joo, se on ilman muuta hyvä semmoinen määrä, joka selvästi määrittää vastaavasti ensimmäisen Johanneksen kirjeenkin lausahdukset, jossa puhutaan antikristuksestakin ja tämmöisistä, niin osuvat hyvin juuri näiltä pohjilta samoihin ja nimenomaan tähän Muhammadin edustamaan uskonnolliseen katsantoon, niin nämä kyllä vahvasti kohdistuu siihen ja loppupeleissähän tämän tyyppisestä hengellisestäkin kamppailusta tässä on niin kuin kysymys. Että sekin tietysti Raamatun lehdiltä loppupeleissä ilmenee ja näinhän nämä vanhat teologit yhtä hyvin protestanttisen kirkon kuin vanhan kirkon piirissäkin niin näkivät tämän asian loppupeleissä. Tämä on iso hengellinen kamppailu, että mitä tulee näihin yhteiskunnallisiin ulottuvuuksiin, niin ne on semmoisia siitä sitten seuraavia asioita, joilla on oma relevanssinsa kyllä, mutta ytimeltään niin tämä on hyvin vakava tämmöinen hengellinen kamppailu, jossa myöskin nyt mitataan sitten tämän niin sanotun läntisen kristikunnan todellisia niin kuin sitoumuksia, että missä tänä päivänä sitten niin kuin mennään ja silloin tietysti kristillisten kirkkojen tehtävä on tässä selkeästi tunnustaa väriä ja kaikista huolimatta, niin pitää esillä varsinkin juuri tuota evankeliumiakin, mistä Paavali Galatalaiskirjassa puhuu, että se on meidän semmoisia velvollisuuksia, jota ei voi koskaan oikein laistaa eikä kuulukaan laistaa missään, vaan pitää niin kuin esillä. Tässä on mun mielestä kyse niin kuin kahden, jos sanoisi ideologian tai kulttuuri, vai mikä se on se isompi määrite, kulttuurikokonaisuuden tai ideologian tai uskonnon yhteen törmäykset, koska ristinuskon tehtävään on siis kastaa kaikki kansat ja julistaa evankeliumi kaikille luoduille. Sitten islamin päämäärään on saada koko maailma islamin alle ja ilmeisesti myös sarjan alle ja kalifikuntiin, niin näiden välillä on siis väistämättä yhteen törmäys ja ne ei niin kuin millään pysty mikään pysyvään rauhaan, pystyykö pysyvään aselepoon. Tämä on varmaan ihan realistinen arvio loppupeleissä siitä, mistä tässä on kysymys. Näinhän se on, että kristikunta saarnaa todellakin evankeliumia ja mielellään näkisi, että yhtä lailla koko maailma tunnustaisi Kristusta ja islam näkee taas sen, että se
täytyy samalla myöskin poliittisesti alistaa islamin yhteisön alle. Ja tässä on vissi ero. Vaikka molemmilla on tämmöinen ikään kuin universaali päämäärä, niin ne menetelmät siihen päämäärään pääsemiseksi on ratkaisevasti erilaiset. Mutta joka tapauksessa tässä on hyvin vahva tämmöinen konfliktitilanne olemassa, ja siitä ei tietysti päästä yli eikä ympäri. Joo. Onko sitten nyt tämä poliittinen johto tai hallinto, mikä on esimerkiksi Länsi-Euroopassa, niin onko sitten viime kädessä syy se, että se on luopunut niin kuin tästä ristinuskosta tai sanotaan jopa siihen liittyvistä moraaliarvoista tai maailman jonkunlaista katsomuksesta tai niin kuin soveltamista vaikka tähän maalliseen regimenttiin, niin kuin Luther määritti. Joo, siis näin. Näin mä näen. Käy näin, että se joustaa ja sitten on muslimille niin kuin sanotaan hyvin helppo hedelmä. Joo, näin mä sen näen, että se pähkinänkuoressa on tästä kysymys, että meidän eliitti on itse omalta kannaltaan niin kuin sodassa meidän kristillistä perintöä vastaan sekä kulttuurillisesti että teologisesti ja se on silloin tietysti sit todella niin menee sitä kautta islamin pussiin, vaikka tämä eliitti ei näytä ehkä itse sitä käsittävän tai sitten käsittää, mutta jollain kummallisella tavalla siitä huolimatta niin kuin haluaa tätä jatkaa. Mutta tämä on tietysti ytimessä, että lännen täytyy löytää oma historiallinen kristillinen uskonsa ja sen mukaiset elämäntavat ja tämmöiset uudelleen, koska meidän länsimaiset instituutiotkin perustuu perimiltään tähän, ja jos tämä sydän lakkaa sykkimästä todellisuudessa, niin sitten se on ajan kysymys, kun nämä muut instituutit romahtaa tai joku muu siinä tapauksessa vahvempi voima ottaa ne haltuunsa ja muuttaa ne kokonaan joksikin toisiksi sitten siinä vaiheessa. Että tämähän tässä on koko ajan niin kuin esillä, ja se taas tietysti sitten johtaa ajatukset siihen, että meidän kristittyjen täytyy entistäkin selkeämmin ymmärtää oma roolimme. Jos ihminen luopuu totuudesta, niin hän ottaa vastaan valheen. No sepä se. Eli tässä on se tavallaan se tyhjiö, johon aikaisemmin Ranskassahan on nähty tämä historia, että kun luovutaan uskonnosta, pyhitään Jumala kokonaan pois, niin mihin se johtaa? Joo. Ja siis eihän ihminen tyhjössä voi elää. Ja sitten toisaalta kuitenkin meilläkin niin on kulttuureilla ja ihmisiä ja johtavia poliitikkojakin, jotka eivät halua uskoa oikeastaan mihinkään. On se humanistinen elämänasenne, ja siihenkin se on eräänlainen tyhjö on sitten, tai sellainen maaperä, johon joku tällainen islam istuu sitten. Koska kaikki tavallaan hyväksytään, mutta ei hyväksytä sitä kristinuskoa, sitä Kristusta, joka muuttaisi kaiken. Täytyisikö meidän pyrkiä saamaan seuraava soittaja tähän ohjelmaan? Kiitos sinulle, joka sieltä jaoit näitä tärkeitä asioita meidän kanssamme. Ja Erkki on odottanut siellä. Oletko vielä? Joo, kyllä olen. Ole hyvä. Joo, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tässä minulle tuli sellainen, kun siellä pitkään selitettiin radioteissa nyt sitä muhammettilaisuutta ja islamilaisuutta. Ja en kuullut ainakaan, kun minulla oli auki, sitä, että nythän onko se 3 miljoonaa kappaleena se lehti ilmestynyt, että jossa suorastaan pilkataan Muhammedtia, niin eihän se ole yhtään paikalleen menevä semmoinen homma, että sehän kun pilkataan, niin yhä enemmän niitä tulee sitten tuommoisia Ranskan ja belgialaisia ja muun maalaisia tapauksia, että pilkkaaminenhän, niin se on hyvin pahasta, vaikka Muhammedistakin on kyse. Joo, tämä on ihan mielenkiintoinen näkökulma. Siis mä itse myös ajattelen siis sillä tavalla, että ylipäänsä semmoinen yleitön irvailu ja pilkkaaminen, joka kohdistuu uskontoihin tai tällä tavalla, niin en mä itse näe siinä mitään ihmeellisempää mieltä. Siis jos me olemme eri mieltä, meidän tulee keskustella ja argumentoida ja islamia vastaan siitä voidaan todeta, että islam on väärässä ja voidaan tarjota kristillistä uskoa ja kaikkea tämmöistä, mutta tuommoinen ihmeellinen pilkkaaminen, meidän täytyy muistaa, että kyseinen ranskalaislehtikin, niin sehän on koko olemassaolonsa ajan tämmöiseen vasemmistoradikaalin tapaan, niin se on pilkannut kristinuskoa,
Ranskan katolista kirkkoa, juutalaisuutta, ylipäänsä kaikkia, Jeesusta Kristusta ihan 6-0 jatkuvasti. Vallanpitäjiä, kaikkia tämmöisiä, ja he itse on ilmoittanut, että tämä on niin kuin heidän tehtävänsä, että he vastustaa kaikkia äärimielikiteitä. Tosin tietysti sitten jää epäselväksi, että vastustavatko he omaa tämmöistä sekulaaria humanismia. Sekin on eräinen äärimielipide, mutta että onko sitä pilkattu. Sitä mä en tiedä, että onko tämmöistä ateismia ja sekulaaria humanismia pilkattu, mutta siis se ajatus todella, että ja niin kuin joku on sanonut, että ei se ole välttämättä sivistynyttä semmoinen irvailu ja pilkkaaminen. Mä olen pitkälti siis samaa mieltä niin kuin tosta asiasta. Mutta sitten niin kuin myöskin tähän liittyy myös se, että tämä islamistiterroristien isku, niin se kuitenkin sitten sen varsinaisena kimmokkeena on ollut siis Muhammadin pilkkaaminen, tai itse asiassa ilmeisesti nyt kaikkien välittömimmin tämän ISIS-kalifin, tämän al-Baghdadin pilkkaaminen. Se on nyt kai se välittömin syy ollut siinä, niin kun se on kuitenkin loppupeleissä kohdistunut ajatuksen sananvapaudesta, ja islamin maailma tietysti pyrkii siihen, että lännessä ei saisi edes arvostella, vaikka se ei olisi niin kuin pilkan kaltaistakaan, koska islamin kannalta tietysti kaikki Muhammadin arvostelu, varsinkin jos sen tekee siis nyt sitten ei-islamilainenkin, niin he toisaalta voi määritellä sen pilkkaamiseksi. Eli tässä pyritään sitten kuitenkin niin kuin kaikki sananvapaus käytännössä sananvapautta rajoittamaan. Ja tämä on taas tietysti sitten semmoinen asia, että tähän ei tietenkään voida mennä, mutta siinä, että kun nyt yksi ja toinen on julistanut, että minäkin olen Charlie, eli tämän lehden, minäkin olen se lehti tai se, mitä se edustaa, niin se on tietysti sikäli kaksipiippuista, että kuinka moni todella haluaa sitten edustaa niitä arvoja, mitä se lehti positiivisesti on edustanut. Se, että jos se ei hyväksy sen lehden linjaa, niin emme me tietenkään silti iloitse siitä, että lehden toimittajat murhattiin rikollisesti. Se on rikos ja juuri tismalleen tämmöistä hirvittävä veriteko, mutta toisaalta meidän täytyy muistaa, että se lehti just itsessään on edustanut sitä vasemmistohumanistista, länsimaista, ateistista, sekulaaria linjaa, joka oikeastaan sitten on omalta osaltaan näiden ongelmienkin takana, koska juuri sen henkisellä politiikalla loppupeleissä on sitten monta ongelmatilannetta Euroopassa rakennettu, jotka ovat pohjustaneet sitä, että esimerkiksi nytkin niin radikaali islam pystyy sitten käyttämään Eurooppaakin vahvana tukialueena ja niin edelleen. Että siinä mielessä niin tämä oli ihan niin kuin hyvä pointti tuoda esille. Tämä viimeinen numero, jota peräti otettiin kai 5 miljoonaa, kun se 3 miljoonaa ei tuntunut riittävän, jos ymmärsin oikein joku pienen uutisen, niin viimeinen numero piti siis kannessaan kuvaa Muhammedista, joka identifioituu je suis Charlie, minä olen Charlie, eli tällainen. Ja sitten siinä on tekstinä, että kaikki on anteeksi annettu. Eli se on hyvin sovinnollinen kansi. Mutta miten se ymmärtää islamilaisessa maailmassa, niin tässä jonain iltana niin katselin Ranskan television näitä tällaisia Afrikan uutisia. Ja niin siis kautta islamilaisen Afrikan ne on valtavat mielenosoitukset, puhumattakaan muista maista sitten. Mutta siis, että islamilaisia ihmisiä loukkaasi, että profeetasta ylipäätänsä tehdään mitään kuvaa. Joten siis ei tarvitsisi provosoida varmaankaan. Mutta taas ajatellaan eurooppalaisia arvoja lainausmerkeissä, niin tätä on pidetty hyvänä asiana, että vielä uskalletaan olla sillä linjalla ollaan oltu. Eli tässä on tämä kahden kulttuurin ja kahden uskonnon välinen asetelma. No uskonto tässä tapauksessa on sekulaaria humanismia, joka kieltää kaiken Jumalan, ateismia. Mutta siinä on jotakin semmoista ristiriitasta ja olen ihan samaa mieltä sillä, että en ikänä ole itse ostanut Charlie Hebdoa enkä ostaa sitä viimeistäkään. Sen verran tiedän siitä lehdestä, että en ymmärrä, miksi tällaisia arvoja pitäisi pitää niin vahvasti esillä, mitä se lehti edustaa. Mutta toisaalta se, että ei ole oikein lähteä tappamaan sentään ihmisiä, että he tekevät jotakin tyhmiä asioita. Että siis eikä sitä voi puolestaan silläkään, että me olemme kaikki länsimaissa kulttuurissa sitten osallisia tästä, kun me kerran hyväksymme sen ja se on meidän keskuudessamme ja kun sitten kuolee palestiinaisia tällaisia, että minkälaisia syytteitä sieltä kuuluu. Niin tässä on sellainen niin kuin, tavallaan semmoinen juopa, jota emme me sovittelemalla sitä varmasti pois saa, mutta toisaalta niin kuin, ei pitäisi myöskään sitten sitä provosoida, mikä on jollekin ihmiselle hyvin tärkeä asia. Näin ymmärrän itse, vaikka tiedän, että paljon näitä muitakin mielipiteitä on asiassa. Ja sitten myöskään se, että emmehän me voi niin kuin islamin niin kuin pillin mukaan
vain mennä asioissa. Että niin, meidän pitäisi tuoda esille myös se, että esimerkiksi ajatellaan, että näissä meidän kuvioissamme, niin kyllähän Kristusta pilkataan hyvin, hyvin rajusti. Missä meidän kristittyjen ääni on silloin? Ja yleensä kun kaikkia kristillisiä arvoja pannaan alas, että kuinka laajalti me todella puolustamme sitä, mikä meille on kallisarvoista ja miten me osoitamme sen islamilaiselle väestölle meidän maassamme, mikä meille on tärkeää. Että samalla kun meidän tulee kunnioittaa heidän elämänkatsomustaan sillä tavalla, että me loukkaa heitä, niin kyllä meidän pitäisi myöskin pitää esillä sitä, mikä on meille kallista. Ja pitää huolta siitä, että se saa olla esillä. Juuri näin. Niin, että me nosta semmoista riennaa, mutta niin kuin, miten se sanoisi, että emme hyväksy, mutta emme myöskään tuommoista matalluta kaikkea, mikä hyvää sitten siellä on. Niin mitenkäs mä sanoisi oikein, että niin kuin aikoinaan kommunismi, niin eihän sitä, jos sitä oikein nuhtelemaan kävi, niin eihän se kun päälle vain kävi. Mutta se piti olla semmoinen asenne, että oli ystävä niille, mutta ei hyväksynyt niitä heidän periaatteita. Niin sitä linjaa sitä tuossakin nyt ehkä tarvittaisiin, että ei hyväksy heidän perilinjaa, mutta sitä heidän periaatetta, mutta on ystävä niille. Joo, ja tavallaan just toi, mitä Marikin tuossa sanoi, että se on oikeastaan kaikkein selkein juuri se, että meillä olisi se positiivinen vaihtoehto esillä, että se selkeä sitoutuminen omiin kristillisiin arvoihin ja sitä kautta ikään kuin sitten omia aikojaan voisi heikentyä tämmöiset sekulaarin humanistiset rianaamiset ja muut sellaiset, ne jäisivät omaan arvonsa, mutta se olisi se meidän, että selkeästi todella niin kuin islamilaiselle maailmallekin viesti, että mitä tahansa jotkut tekee jossain, me uskomme Kristukseen ja me sitoudumme ikään kuin tähän ristin sanomaan ja niihin symboleihin ja tämmöisiin, niin se olisi se kovin juttu myöskin sitten viestinä niin kuin islamilaisille ja niin kuin monesti on eri yhteydessä tullut esille, niin on niitäkin tilanteita, että juuri tämmöistä asennetta sitten islamilaiset jopa tavallaan kunnioittaa omalta kantilta, vaikka hekään ei hyväksy sitten sen sisältöä, mutta hekin kunnioittaa, että jaha, että tuollakin on tommoset uskonnolliset periaatteet, että se on niin kuin se normaali järjestys, että se viesti niin kuin menee loppupeleissä paljon paremmin perille kuin minkään sellaista irvailu tai tämmöinen kummallinen mauton vehkeily. Ja toisaalta me voi sitä unohtaa, että me olemme aina velkaa evankeliumin kaikille. Ja se on oikeastaan se suuri etuoikeus, mikä meillä on. Meillä on jotakin, joka on niin paljon suurempaa. Ja jos muslimi kuulee evankeliumin, niin Jumalahan voi synnyttää hänen sydämessään uskon. Että vaikka siis islam sanoo sinänsä, että älä pidä kristittyä ystävänä, äläkä juutalaista ja niin poispäin, saat uskon kieltä ja tietää, että siitä seuraa kaikkia kauheaa islamopin mukaan. Mutta kun ihminen tulee uskoon Jeesukseen, niin kyllähän sitten maksaa siitä kaiken. Tämä on kuitenkin se asia, mitä me olemme joka tapauksessa heille velkaa. Ja tästä tuli mieleen sellainen ihana esimerkki, että kerron meidän rakkaasta Libanoista vanhasta pastoriystävästämme Samista. Sami Dager oli kutsuttu Bagdadiin pitämään joulujumalan palvelusta. Ja siellä joukossa oli, kun nyt Bagdadissa kerran eletään, seurakunta on sellainen, että siinä tavallinen sunnuntaina tulee 600 tai 800 ihmistä vähintään ja tilat ei oikein riitä. Joulujumalan palvelus oli sellainen, että sinne tuli paljon näitä siis islamilaisen yhteisön edustajia, ministeritasolta ja muuta, ja myöskin uskonnollisia johtajia. Ja kaiken tämän väen keskellä niin pastori Sami piti aivan valtavan siis evankelisen joulusarnan Jesajan luvun luvusta 9. Ja sitten hän hyvin Sami omalle tyylilleen uskollisena kirjoitti, että ajattelen nyt tämä tapahtuu ja minä olen vielä elossa. Häntä jopa kiitettiin siitä, ihmiset olivat todella otettuja, se televisioitiin, muslimit televisioivat sen Bagdadissa tänne esityksen. Ja ajattelin, että mä olen ollut itse Samin kanssa noilla Irakin retkillä joskus ja olen huomannut, että kun pastori Sami on puhunut evankeliumista tinkimättä valtavan suurella rakkaudella ja hengenvoimalla ja auktoriteetilla, hän on vanha mies, harmaantunut jo, niin nämä sheikit kumartavat häntä tavallaan siis, että sanot, pastori Sami, sanot oikeassa. Me olemme opettaneet väärin meidän kansaamme. Ja jotkut teistä oli, muistan yhden sheikin, joka tunnusti, että minä itse kuuntelen kristillisiä radio-ohjelmia. Just. Ja siis ajattelin, että se, että jos me olemme tinkimättömiä siinä, mitä me uskomme, niin kyllä siinä voi joku ISIS-ihminen tulla ja
tämmöinen terroristi tulee ja katkaista kaulan. Sitäkin tapahtuu. Se tapahtuu Irakissa ja kristittyjä on todella järkyttäviä tavalla surmattu ja naisia on raiskattu ja lapsia on tapettu ja näin. Tätä tapahtuu. Mutta samalla se, että jos Herra lähettää tällaisiin tilanteisiin ja me olemme tinkimättömiä, niin me voimme voittaa näitä ihmisiä. Että se on kuitenkin se ainoa parannuskeino tähän niin kuin tällaiseen hyvin sairaaseen ja vaikeaan tilanteeseen, missä me nyt elämme. Nimenomaan näin. Joo, ihan oikein sanottu äskettäin kyllä. Joo, yhtyn tuohon. Joo, kiitoksia. Ja jatketaanko me täällä sitten seuraavan soittajan kanssa? Kiitos Erkki, siunausta sinulle ja mukava kun osallistuit. Anita on seuraava. Tervetuloa ohjelmaan. Joo, hei hei. Hei. Siunausta teille. Kiitos. Samoin tarvitaan. Siunataan Israelia. Tätä assimiloitumisesta vaan sanoisin sen, että kun nämä nuoret varsinkin tulee tänne Eurooppaan, ja mä oon Ruotsissa asunut, Ruotsin kansalainen, niin he tulee rikkaaseen maailmaan. Ja tämä on aika paljon psykologinen kysymys. He tukoihillaan valtava alemuskompleksi. Ja se alemuskompleksi ajaa heitä, vaikka he ei olisi kiinnostunut esimerkiksi uskonnosta ollenkaan, vaan nuoriso haluaa bilettää ja kaikkea. Mutta tämä alemuskompleksi ajaa heidät, kun ei heillä ole mitään muuta, niin se ajaa heitä islamin piiriin ikään kuin. Se on niin kuin se, että valitettavasti se assimiloituminen ei tapahdu ja vanhemmat ei yritä heitä kouluttaa eikä mitään, vaan heitä ajetaan, mikä se on heidän näihin, mikä se nyt on, näihin kirkkoihin, mikä se on heidän moskeijoihin. Ja siellä heitä tulee sitten todellakin tällaisia islamin kannattajia, vaikka he oikeastaan haluaisivat toiseen suuntaan nuoret elää niin kuin muutkin nuoret, niin kuin bilettää ja kaikkea muuta, mutta se kulttuurien törmäys ajaa heidät ikään kuin jotenkin islamin syliin ja jopa islamismiin. Että siinä on niin kuin tällainen, he tulee rikkaaseen maailmaan, ja tämä se on alemuskompleksi. He tulee toiseen maailmaan, jossa kaikki on hyvin koulutettu ja heillä ei ole mitään. He on jotain pizzan leipojia ja vihannesten myyjiä. Ja sillä tavoin. Ja se ajaa heidät siihen islamin piiriin. Ja sen takia se assimiloituminen on hyvin vaikeaa, koska tässä kaksi täysin erilaista maailmaa törmää toisinsa. Joo, tämä on varmasti ihan totta myös, että siinä on tämmöinen ihan niin kuin arkipsykologinen ulottuvuus, joka tosiaan toimii näin. Ja silloin niin kuin, tavallaan nähdään sekin, että tässä pitäisi olla kaikenlaista muutakin kuin pelkästään näitä aineellisia ulottuvuuksia, koska tavallaan siinä on tämmöinen niin kuin luontainen pyrkimys näillä sitten, tai käytännössä se menee siihen, että islamismi vasta tarjoaa niin kuin vastauksen näillä ja silloin pitäisi niin kuin näihin kaikkiin ulottuvuuksiin tässä niin kuin puuttua ja samalla myöskin tavallaan täältä käsin oikeastaan tuohon äskeisen liittyen niin tarjota myöskin semmoista ei vain pelkkää aineellista, vaan myöskin niin kuin henkishengellistä niin kuin ulottuvuutta näille, jonka he voisivat niin kuin nähdä, että täältäkin pesee, että se ei ole ainoastaan sitten islamista ja kannattaakin mennä kirkkoon eikä moskeijaan. Jos nuoriso täällä olisi, niin kuin puhuisi meidän Jumalastamme ja näin, niin siinä olisi, se tulisikin niin kuin sellainen dialogi syntyisi kenties siitä, mutta kun täällä on sekularisoitunut maailma, niin heidän valttikorttinsa on tämä kuitenkin heidän Allahinsa sitten, niin se on se valttikortti, koska heillä ei ole mitään muuta, mitä he tarvitsevat. Joo, tämä on varmaan ihan näin, että se monesti ihan lähtee juuri nimenomaan näin. Toivo on tietysti siinä, että nuoriso, että me saadaan pian herätys tänne Skandinaviaan ja nuoriso niin kuin alkaa puhua niin kuin Jumalasta ja tulee uskon ja silloin nämäkin voi kiinnostua siitä. Juuri, tämä olisi ihan se paras niin kuin vastaus. Muuta ei ole, mutta niin tämä psykologinen tausta on kyllä tämä, että heillä on valtava alemuskompleksi. Tämä oli joku egyptiläinen professori selitteli tästä, että islamhan on jossakin 1500 vuotta taaksepäin. Se elää siellä vielä. Joo, ja kyllä. siellä on ne kunniamurhat, hän on
nehän on, niistä puheen ollen, ne kunnianmurhat, niitä ei tehdä Ruotsissa enää. Ne tehdään ulkomailla, koska Ruotsin poliisi tarttuu muuten niihin. Nyt ei niitä tehdäkään enää Ruotsissa. Aivan joo. Ne tehdään ulkomailla. Siellä ne sanotaan, että tyttö hyppäsi parvekkeelta alas, hän teki itsemurhan. No niin, ei tietenkään mikään itsemurha ole. Eihän Ruotsin poliisi sitä voi selvittää, jos jossain Turkissa joku väitetään. Niin, sepä se. Joo. Että tämmöinen, mutta tässä on tämmöinen kulttuurien törmäys, ja millä me voidaan voittaa se? No meillähän on hyvä ase, eikö niin? Jeesus Kristus. Joo, nimenomaan. Tämä on meidän valttikorttimme, ja sitä miekkaa pitäisi erottaa kovasti se. Eli sitä sanan miekkaa ja tätä tämmöistä. Kyllä, koska he kuitenkin alkaisivat niin miettiä, että hetkinen, että kumman iskä tässä nyt on vahvempi. Juuri. Kun tässä on kysymys, että meidän iskä on parempi. Joo, eikö se ole juuri ihan näin. Tämä on ihan hyvä rinnastus. Siis tästähän siinä on kysymys. Joo, ja meidän täytyy nyt osoittaa, että se meidän iskä, se Israelin pyhä, hän on nyt kyllä paras. Juuri, näin se on. Ja kun kaikki haluaa olla voittajan puolella, niin halleluja. Juuri, amen. Tätä rataa. Juuri. Että tämä oli tämmöinen pieni huomautus tässä, sivuhuomautus. Kiitos ohjelmasta, tämä on äärettömän mielenkiintoista. No niin, kiitos soitosta. Samoin kiitos. Kiitoksia. Hei. Nyt meillä on kysymärkki, onko siellä joku linjalla. Tuonne meidän monitoriruutuun on ilmestynyt Raamatun lause, mutta ei ole henkilön nimeä. Pääsetkö Kristian ohjaamaan, jos siellä on joku henkilö? Tervetuloa. Aloja. Ja täällä on Orvo jälleen kiusaamassa teitä. Jaha, koska sinä olet aikaisemmin meitä kiusannut? No mä aikaisemminkin sun kanssa keskustelun. Joo, no tervetuloa ohjelmaan. Toivottavasti sulla on ihan hyvää ja asiallista sanottavaa, näin uskomme. Ja kerropa, mitä se on. No mulla on tällainen tilanne, kun olen kuullut näitä viestejä noista Ranskasta sun muusta. Ja sitten täällä Suomessakin olen nähnyt tilanteen, että kun mä oon romani itse ja mä oon aika paljon tekemissä tulaisten kanssa ja olen armosta pelastunut. Kiitos Herra. Ja kuitenkin mä oon sillä tavalla, kun Paavali kehottaa meitä sanassansa näin, että yljetkää hänet, sanoi onko se korintolaisille, siellä joku oli ottanut isänsä. Kuule, linjalla on jotakin häiriötä. Onko sinulla tietoa, mistä se voisi tulla? Onko sulla radio siellä auki tai jotain? Olisi hyvä, jos saataisiin pois se häiriö sieltä taustalta. Vähän huonosti kuuluu. Kuuluuko nyt paremmin? Ehdottomasti on. Ole hyvä, jatka. Niin, kun Paavali kehottaa, että jos joku ihminen tulee tuohon mulle jotakin sellaista evankeliumia, missä ei ole Jeesus mukana, ja sitä oppia, mitä he ovat meille sanan kautta opettaneet, niin meidän ei pitäisi olla edes tekemisissä sellaisten ihmisten kanssa. Sen takia, että ei tämän pitäisi hylätä tai tällaisia, mutta kun Jumala sanoo sellainen, että se on kaksiteräinen miekka yhdistää ihmisen, mutta se, jos me aletaan hyväksymään ja altistumaan näiden islamilaisten mukaan, että ollaan myötämielisiä, mutta me ei saada itse tuoda Jeesusta heille, niin kuin sananmukaisesti. Niin eikö tämä sellainen, niin ne on saanut nyt sijaan täällä Euroopassa, koska ne on kaikki muut maat kolonneet, ja sitten on sillä sellaisella väkivaltaisuudella, kun se islami hän kehottaa tappamaan ihmisiä, ja mitä me nähdään noita palestinasti, kun tämän meidän kristittyjen julkinen taas niin hirveätä summia rahaa, niin siellä opetetaan lapset vihaamaan juutalaisia ja israelilaisia. Ja Suomessa meidän kristittyjenkin tasolla kuunteluradioita, niin kun sinne soittaa näitä kavereita, niin ei ne välitä mitään mitä juutalaisille tapahtuu, vaan se, että jos on näillä islamilaisille myötämielisiä, kuitenkin on sitä mieltä, että haluaa katkesi. Kyllä me kuulimme tähän saakka, vai katkesiko se nyt? Joo, ainakin sen ymmärsimme ja kuulimme tästä. Hiukan huono linja kyllä edelleenkin, että vaikka tausta antaa vähemmän, niin ymmärsimme, että nämä Orvo puhui siitä, että meitä on neuvottu Jumalan sanassa, että me emme ota vastaan sellaista, joka tuo jotain väärää evankeliumia. Sehän oli täällä tänäänkin aikaisemmin ehkä esille.
Ja sitten myöskin näistä islamilaisista, että heihin suhtaudutaan ehkä myönteisesti, mutta jos ymmärsin oikein, se on tarkoittava näin, mutta me emme välitä sitä, mitä juutalaisille tapahtuu. Eli juutalaisia saa pilkata tai heille tapahtuu pahoja asioita. Oliko tämä näin? Jaha. No nyt meillä on sitten todellakin linja katki, mutta joo. Hyvä. Kyllä sinä, Juha, sä voit tästä lähteä kommentoimaan, mitä ymmärsit. Niin, no se jos ymmärsin, minä kuulin oikein. Joo, no nyt oli hiukan hankalaa. Kyllä mä en ihan päässyt sitä kokonaisuudesta jyvälle, mutta tietysti se ajatus sinänsä, että siis kun tosiaan Raamatussa mainitaan, että älkää ottako heitä niin kuin tykönä ja näin, niin siinä on tietysti kysymys tietysti, että missä mielessä, että milloin esimerkiksi niin kuin kohdataan joku evankeliumisen merkeissä, milloin joku opetuksen merkeissä, milloin ehkä jonkun semmoisen keskustelun merkeissä, jossa väitellään uskon asioista, todistetaan Kristuksen puolesta. Tämmöisiä kontakteja tietysti pitää olla, niihin tulee etsiytyäkin. Se on taas eri asia, että milloin avataan kotiovet ja pyydetään joku niin kuin aterioimaan ikään kuin yhdessä uskossa, jos sellaista yhteistä uskoa olekaan, niin sit voi tulla niin kuin näitä kysymyksiä siinä. Ja tässä on tietysti se, että missä järjestyksenä asiat niin kuin tapahtuu ja mitä kannattaa ensin tehdä ja mitä taas ei, niin se on tavallaan sitä kysymyksen asettelua, mutta ennen kaikkea niin se perusnäkökulma, mitä tässä on muutenkin puhuttu, että se on kyllä varmaan niin kuin hengelliseltä näkökulmalta juuri se kärki, että kyllä siis muslimeilla pitää nimenomaan se Kristustodellisuus tuoda niin kuin esille ja saattaa heidät sitten sen kanssa tekemisiin ja todistaa oman uskon puolesta sillä tavalla niin kuin oikein ymmärrettynä niin kuin ylpeästi olla kristitty, siis ei ylpeänä ihmisenä, mutta niin kuin ylpeänä siitä, että saa kuulla niin kuin Kristuksen joukkoihin ja niin edelleen ja olla niin kuin Kristuksen uskova, niin todistaa tästä ja siitä toivosta, mikä meillä on, niin kuin sana sanoo, että siitäkin pitää todistaa ja niin edelleen, niin sitä kautta varmasti niin semmoiseen parhaaseen dialogiin ja tämmöiseen muslimin kanssakin pääsee. No sitten varmaan, niin kuin mainitsit, niin niitäkin muslimeita, joiden kanssa ei taatusti ehkä pääse tämmöiseen, vaan sitten siinä tapahtuu jotain muuta, mutta että on myös paljon niitä, joiden kanssa varmasti pääsee, ja tämä on varmaan se ensisijainen lähestymistapa, jota tulee pitää näissä henkilökohtaisissa ja kontakteissa, ja mitä tulee niin kuin tämmöisen seurakunnalliseen asennoitumiseen. Sitten yhteiskunta on taas toinen, että yhteiskunnassa pelataan yhteiskunnan säännöillä, ja siellä pitää olla tietyt standardinormit, joita sitten ei voida miten tahansa muuttaa, joita sitten tarvittaessa pitää puolustaa, jos joku pyrkii väkisin niitä muuttamaan, mutta se on taas toinen kysymys. Mutta että niin kuin hengellisesti, niin varmasti just tämmöisen todistamisen ja sen siis elämän Kristususkon esille tuomisen ulottuvuus, niin se on, sen tulee olla niin kuin jokaisella kristityllä semmoinen, että mitä niin kuin tulee aina tilanteessa, kun tilanteessa tuoda sopivalla tavalla esille. Ja ystävyysevankeliointi on yksi avain, eli useinhan se on niin, että ihminen ottaa ensin vastaan sanoman tuojan ja sitten vasta sanoman. Että meidän pitää sitten sillä tavalla eristäytyä ja miettiä, että Raamattu kieltää meitä niin kuin ollenkaan ottamasta edes vastaan tämmöisiä ihmisiä, joilla on väärä uskonto. Muutenhan me emme voisi heille julistaakaan evankeliumia. Aivan. Jotta täytyy olla viisas ja pyytää sitä, että Jumalan saa ohjata näissä ihmissuhteissa niin, että tulisi aitoa sellaista läheisyyttä ja ystävyyttä, jonka kautta voidaan sitten saada ne tilaisuudet myöskin puhua Jeesuksesta näille ihmisille. Kyllä. Ja toivottavasti he näkisivät meidän elämässämme jotakin todellista. Miten he näkevät, jos he eivät yhtään elä meidän kanssa? No niin, sekin on hyvä kysymys, joo. Mutta sitten tuli tämä kysymys juutalaisista, suhtautumista juutalaisiin on tässä vilahtanut ohi. Meidän pari kertaa ajattelin, että kyllä tässä multikulttuuriyhteisössä, niin kyllä siis siinä kärsijöitä ovat monta kertaa juutalaiset. Ja nyt Euroopassa on monessa maassa sellainen tilanne, että he saavat pelätä henkensä edestä. Ei voi mennä kipa päällä kulkemaan kadulla ja mennä rukoushuoneeseen synagogaan. Siellä täytyy, esimerkiksi Ruotsissa on jo jokaisessa synagogassa täytyy olla poliisivartijat, kun sinne mennään. Ja kadulla ei voi kipa päässä kulkea. Ja Israelin lippua ei saa pitää missään mielessä näkyvissä. Ja tulee solvauksia ja kaiken näköistä pahantekoa, jos joku tietää, että tuossa osoitteessa asuu juutalainen. Eli tämä on meidän naapurimaatamme. Meidän Suomessakin on tilanteita, jossa on poliisi saattanut varoittaa juutalaisia, että nyt
älkää näyttäkö, että olette juutalaisia. Puhumattakaan sitten Hollannista ja Belgiasta ja Ranskasta, näistä maista. Eli vaikka tämä multikulttuuriyhteisö niin puhuu siitä, että kaikki saavat olla oma itsensä ja kaikkia siedetään, niin kuitenkin jostakin syystä niin juutalaiset ovat silmätikkuna. Kyllähän me tietysti kristittyinä ymmärrämme, että kysymys on hengellinen, mutta se on hyvin vaikeaa näille juutalaisille ja varmasti ihan semmoinen suuri haaste meille kristityille tänä aikana, että mitä me teemme, että juutalaiset kokisivat, että heillä on ystäviä ja että he pääsisivät kotiin Israeliin niin kauan kun on vielä aika. Ja jos he eivät pääse, niin heitä autettaisiin täällä, jos on esimerkiksi juutalaisia vanhuksia kyseessä, joiden on vaikea lähteä Israeliin. Että kyllä tämä on hyvin vaikea aika heille nimenomaan tässä tilanteessa. Ja sitten puolustellaan sillä sitä myöskin tätä juutalaisvastaisuutta, että no eihän se välttämättä ole juutalaisvastaisuutta, kun ollaan vain Israelia vastaan, kun Israel on kauhea valtio. Joo, mutta kyllä nämä kallumitkin, mitä on tehty siis eurooppalaisen muslimiväestön ja taas varsinkin musliminuorison keskuudessa, niin kyllä siellä yleisesti ottaen sit tulee aika isoja prosenttilukuja siinä, jossa nyt siterataan niitä, vaikka sen ei ollenkaan pitäisi liittyä näköjään islamiin, mutta kumman kyllä, niin siterataan niitä Koranin kohtia, jossa juutalaiset on eläimiin verrattavia ja ikään kuin saastaisiin eläimiin verrattavia ja tämmöisiä, että se tulee sieltä uskonnon syvistä rakenteista ilman mitään Israelin tekemisiäkin. Ja se on niin kuin se ulottuvuus, mikä tässä on, että voitaisiin sanoa, että jos me ollaan tämmöisessä aidossa monikulttuurisuudessa ja tulee olla sensitiivinen, niin kyllä sen sensitiivisyyden eli tämmöisen huomioon ottamisen, niin pitäisi myöskin sitten niin kuin koskea muslimeitakin, eli heidän pitäisi keskuudessa myöskin sitten orientoitua sen mukaisesti, jos tämä oikeasti niin kuin pitäisi kutinsa, mutta tosiasia on se, että tämä juutalaisten asema on sitä mukaan heikentynyt, kun islamin asema Euroopassa on vahvistunut, ja se tulee juuri siitä, että myöskin ihan islamin klassisessa perinteessä on selvästi hyvin vahvasti tämmöisiä juutalaisvastaisia ajatuksia liikkeelle lähtien siitä, että islamin niin kuin perinnettä, kun kysytään, että miksi islamkin on jakaantunut, sitten on sunnalaisuutta ja siialaisuutta ja muuta, niin kyllä sieltä, mitä konservatiivisempaan suuntaan mennään, niin aina löytyy vastaus, että aina on joku juutalainen ollut, joka on vehkeillyt ja sitten islamin päämenoksi, ja siksi on sitten islamkin joutunut jakaantumaan tämmöisen vehkeilyn seurauksena. Eli siinä on tämmöinen vehkeilyajatus, että kyllä islam olisi muuten niin kuin yhtenäinen ja kaikkea muuta, mutta siellä on sitä vehkeilyä sitten ollut. Ja sitten otetaan Muhammadin elämänkerrasta jo niitä, että joo, mutta ne oli ne jotkut juutalaiset, jotka yritti jo myrkyttää Muhammadin alun perin, mutta sitten onneksi kuitenkin niin kuin Allah auttoi Muhammadia ja näin, mutta sieltä ollaan niin kuin tietävinään, että juutalaiselta ei voi koskaan odottaa mitään hyvää. Ja siksi sitten jo etukäteen niin kuin sitten varaudutaan sen mukaisesti, että ollaan niin kuin juutalaisvastaisia heti kättelyssä. Että se tulee niin kuin täältä täysin riippumatta siitä, mitä Lähi-idässä vuonna 1948 tapahtui tai oli tapahtumatta tai mitä Israel on tehnyt jossain Gazassa tai ei ole tehnyt, niin vaikka ei olisi mitään tehnyt, niin silti olisi tämä asenne nimenomaan siellä, koska nyt sattuu olemaan niin, että islamin perimätiedossa ja Muhammadin elämänvaiheessa siellä on sitten on ne tapahtumat, mitä sinne on niin kuin merkitty siellä olevaksi, joten se on se, mikä normittaa sitä islamilaista ajattelutapaa. Kuuntelet Patmos-lähetyssäätiön Taivaan ja maan väliltä -ohjelmaa. Tähän lähetykseen ei voi soittaa. Ja meillä on jälleen soittaja linjalla. Marja-Leena, mitähän on sinun sydämelläsi? No, mulla on tämmöinen asia, niin kuin koko on tässä nyt nimenomaan tämän terroristitapahtuma siellä Ranskassa. Mutta muutenkin ihan yleisesti, niin just tämä Jumalan pilkka kysymys, että musta on jotenkin ihan järkyttävää se, että jotenkin tämä Jumalan pilkka kysymys on niin kuin kristityilläkin semmoinen, että okei, että meillä niin kuin kristityissä maissa, niin Jumalaa kyllä voidaan pilkata. Ja että Jumala on niin kuin kaiken meidän pilkan yläpuolella, että siinä vaan pilkatkaa, että se ei kosketa Jumalaa. Ja että tämmöinen henki on ja just, että ja nyt kun esimerkiksi tämä lehti on elänyt sillä, että se on juuri pilkannut uskonnollisia ryhmittymiä ja väittänyt uskonnollisiksi ja juutalaiset ja katolista kirkkoa, mutta periaatteena on ollut tosiaan hyökätä niin kuin uskontoa kohtaan. Ja just niin kuin tässä on jo ohjelmassakin tullut esille, että tämä on ollut tämmöinen
ateistinen lehti periaatteessa, joka ei ole missään vaiheessa koskettanut esimerkiksi tämmöistä äärifeminismiä tai jotain muita tämmöisiä vasemmistolaisia ääriliikkeitä eikä muita nauranut, vaan se on koskettanut niin kuin just näitä nimenomaan tämmöisiä vakaumuksellisia juttuja. Niin se, että miten Suomessakin tosiaan suhtaudutaan tähän Jumalan pilkkaan ja katsotaan, että meillä on sananvapauden kustannuksella oikeus pilkata Jumalaa. Okei, Jumala on tosiaan niin kuin yläpuolella kaiken meidän pilkkamme, mutta mitä se että seuraa? Niin sitä ei opeteta, että siitähän seuraa sille ihmisille ja kansakunnalle sit onnettomuutta. Että Jumala ei niin kuin kuitenkaan sulje korviansa ja ajattele hyvän tahtoisesti tuolla että pilvissä, että joo, että no niin, että siellä on lapset pilkkaa minua. Vaan siitä on seurauksia. Ja mä näen, että tämä yksi suurin seuraus on nyt tullut tästä muslimimaailmasta, koska ne kunnioittaa Muhammedtia ja sitä Muhammedtia ei saa kuvata eikä mitään. Ja ne katsoo tätä meidän länsimaassa elämää, jossa naureskellaan niin Muhammedille kuin näille muillekin kristillisille kirkoille ja uskonnolle. Että siinä mielessä mä oon niin kuin sitä mieltä, että tämä on niin kuin sellainen syy ja seuraus siitä, että miten länsimaissa on lähdetty tämän sananvapauden kustannuksella niin kuin nimenomaan tähän Jumalan pilkkakysymykseen suhtautumaan. Vai mitä mieltä olette? Joo, tämä on mun mielestäni aika pitkälti näin niin kuin kuvaat. Siis avainahan on tässä, että niin kuin pilkkaaminen ja arvostelu on kaksi eri asiaa, että vaikka meillä olisikin vaikka se vanha Jumalanpilkkapykälä laissa, niin sehän ei silloinkaan, kun se siinä muodossa oli, tai jos se olisi, niin sehän ei estäisi minkäänlaista niin kuin esimerkiksi arvostelua. Kristillistä uskoa sai silloinkin arvostella filosofisin perustein tai miten hyvänsä, ja se oli niin kuin mahdollista. Mutta sitten tämmöinen irvava pilkkaaminen, mikä on nyt se, niin kuin se varsinainen asia, niin mä itsekin just näkisin sillä tavalla, että tämä ero pitäisi pystyä niin kuin näkemään, että ajatus siitä, että sananvapaus pitää olla, niin sehän ei automaattisesti pidä sisällään todellakaan sitä, pitäisi sit ikään kuin kehottamalla kehottaa johonkin tämmöiseen rienaavaan pilkkaamiseen. Eli mä olen siitä niin kuin samaa mieltä, että tämän eron niin kuin häivyttäminen on täällä meillä ollut ongelmallista, kun mä olen käsittänyt näin, että juuri tätä Jumalan pilkkapykälää ja sen olemista eri muodoissaan laissa on niin kuin vastustettu sillä, että se on tämmöinen sananvapausrajoite. Mutta sehän ei ole oikeastaan niin kuin sitä ollut, vaan se on oikeastaan niin kuin ollut tämmöinen ohjeistus, joka ohjeistaa tietyllä tavalla niin kuin julkisesti toimimaan. Ja siinä on mun käsittääkseni, niin kuin olen jossain yhteyksissä vähän tuonut esiinkin, ollut historiallisesti sitä, että on katsottu, että jos todella mennään täysin tämmöiseen jumalattomuuteen, ateistiseen ajattelutapaan, niin silloin oikeastaan tämmöisen niin kuin sivällisen yhteiskunnan perusteet lopulta niin kuin murtuu. Ja sen takia ajatus siitä, että Jumalaa saisi pilkata, niin se on haluttu niin kuin pitää semmoisena, että kannattaa 2 kertaa miettiä, että kannattaako Jumalaa pilkata. Se on tavallaan niin kuin käänteisajatus siitä Nietzschen ja monen muunkin filosofin esiin tuomasta ajatuksesta, että jos ei ole Jumalaa, niin sit mikä tahansa on sallittua. Ja esimerkiksi puhtaasti yhteiskunnan kannalta, eihän niin voi olla, eihän mikä tahansa voi olla sallittua. Tämähän päättyy kaaokseen silloin. Ja siksi on niin kuin nähty ja motivoitu sitä ajatusta siitä, että tämmöinen pykälä voisi ja kuuluisi olla. Ja se ei silti niin kuin semmoista minkäänlaista asiallista arvostelevaankaan sananvapautta rajoittaisi. Islamin ongelma tietysti on sitten siinä, että siinä niin kuin sanottu ajatellaan, että mikä tahansa kriittinen kommentti Muhammadista jostakin on pilkkaamista ja herjaamista ja se menee niin kuin sananvapauteen. Mutta että juuri tämä, että kyllä taatusti silläkin on negatiiviset seurauksensa, että kun ulkopuoliset näkevät todellakin, että täällä ei oikeasti sit ole mitään pyhää kuitenkaan, niin kyllä se niin kuin puhuu siitä, että täällä ollaan tässä mielessä aika rappeutuneita ja ulkopuoliset tekee siitä sitten johtopäätöksiä, mitkä tiettyyn pisteen saakka on oikeita johtopäätöksiä. Että jos on heittäydytty täydelliseen jumalattomuuteen, niin se on perin rappiollista. Ja siinä mielessä niin on nyt mielenkiintoista seurata, että mihin tässä meilläkin nyt tämä kysymys tästä, nythän se on kai kysymys tästä uskon rauhan niin kuin rikkomisesta nyt tämänhetkisessä lakikeskustelussa, mihin tämäkin nyt sitten loppupeleissä niin kuin
meillä niin kuin menee. Ja sitten toisaalta, että miten se käytännössä toimii, että jos todellakin Jumala on tämmöinen, että saa mennen tullen pilkata ja se on ihan siinä ja näin, niin sitten jos verrataan taas siihen ajatustapaan, että saako esimerkiksi homoseksuaalisuutta pilkata, niin siinä varmaan moni on niin kuin suunnittelemassa semmoista pykälää, että tämmöistä ei saa missään tapauksessa niin kuin pilkata, mutta Jumalaa saa mennä tulla. Lehti ei ole ollenkaan puuttunut tähän puoleen. No sepä se on, juuri näin, että ei taatusti ole puuttunutkaan, ja silläkin on omat pyhyytensä sitten kyllä taatusti ollut, jota ei ole saanut pilkata. Että tämä on niin kuin isompi vyyhti kaiken kaikkiaan tämä koko homma, ja nämä on hyvin tärkeitä niin kuin ulottuvuuksia tässä, ja se on kuitenkin siis selvää, että todella tämmöinen niin kuin rienaava pilkkaaminen, se on tavallaan aika terveellistä tämä, mitä nyt tässä, onko se nyt sitten parisen viikkoa sitten, niin tämmöisessä yhdessä niin sanotussa viihdeohjelmassakin tuli tämä tapaus, jossa Suomen lippua edustava tämmöinen niin kuin kangaskappale oli siinä, ja tämmöinen hahmo ikään kuin kaltoon kohteli sitä, ja taisi olla jopa niin, että taisi virtsatakki sen lipun päällä. Ja nyt minusta oli niin kuin tervehenkistä siis se, että tuli aika paljon palautetta niin kuin tästä, että monetkaan eivät ollenkaan tästä tykänneet. Eli se heijastaa sitä, että jonkinlainen tajunta on sentään sitten olemassa joillakin, että on tiettyjä asioita, joita yksinkertaisesti ei viihteen, eikä tämmöisen huumorin, eikä tämmöisen jonkun kantaa ottavan satiirin tai minkä hyvänsä merkeissä, niin se niin kuin ei pitäisi niin kuin tietyllä tavalla kohdella tiettyjä asioita, niin että tämmöinen tietynlainen tuntokin näytti kuitenkin jollain olevan tässä tapauksessa. Se kohdistui nyt siniristi lippuun, mutta jännää on todella tämä, että jotakin tuntoa niin kuin tämän tyyppisten asioiden olemassaolosta sitten kuitenkin vielä on, että se katsottiin, että siinä kyseinen näyttelijä tai koomikko tai mikähän se viihdyttäjähän nyt on, niin meni niin sanotusti liian pitkälle. Ja tämä niin kuin liittyy tähän kysymyksenasetteluun myöskin siis tämä, että sitten loppuvälissä kuitenkin niin kaikilla on joitakin tämmöisiä mitkä on semmoisia, että mihin ei semmoisen irvailun ja pilkan menetelmin niin kuin välttämättä tarvitsisi niin kuin mennä. Joka on siis tietysti asia, joka sinänsä ei sananvapautta sellaisenaan hirveästi rajoita. Nyt kun... Toi on mun mielestä just hirveän ikävä juttu tänä päivänä, että niin kuin tuntuu, että sananvapauden nimissä unohdetaan se vastuu. Vastuu siitä, että mitä tämä minun sananvapauteni tarkoittaa. Kun mä teen tämmöisen jutun, esimerkiksi kun nyt on ollut paljon tällaisia ohjelmia, esimerkiksi joku taidenäyttely, missä oli niin kuin ristiinnaulittuna se, mä en muista mistä se tuli, mutta se kuva, että oli ristiinnaulittu, mutta joku, mä en muista mikä siinä oli, mutta joku kuitenkin tämä, että niin kuin tavallaan mennään niin kuin näihin asioihin, jotka on niin kuin tosi pyhiä ollut ennen, että niitä ei ole vahingossakaan haluttu, jopa ateistiset, kommunistit ja muut, niin ne on kuitenkin ollut niin kuin kohtuullisia, ne ei ole niin kuin näitä pyhiä asioita ivannut, vaikka eivät itse ole halunnut ehkä uskoakaan näin. Mutta tänä päivänä sananvapaus ja media ja toimittajat, niin tuntuu, että niillä on kaikki valta tässä maailmassa. Et niitä ei tarvitse ajatella, että mitä se tarkoittaa niille ihmisille, jotka uskoo ja jotka ainakin uskoo ja pitää niitä asioita pyhinä. Ja niin kuin just median vastuuta ja tätä sananvapautta, että miksi ei vaadita myös vastuuta medialta ja sananvapauden nimissä. Joo, se varmaan menee siihen... Miksi hyväksytään tämä tämmöinen, että niillä ei ole mitään vastuuta? Joo, se varmaan menee pitkälti siihen, että nämä toimijat itse, jotka toimii, toimittajat ja muut tämmöiset, niin mikä heidän ikään kuin tämä sisäinen moraalinen kompassinsa niin kuin on, ja se on suoraan sanottuna monella aika lailla mennyt niin kuin nämä navat siinä sekaisin, että missä on pohjoisnapa ja missä on etelä, mihin kompassinilla osoittaakaan, ja se niin kuin tämmöistä aiheuttaa. Eli niin sanotusti ennen vanhaan ajateltiin näin, että vastuullisessa asemassa oleva henkilö itse ymmärtää tiettyjä asioita. Hänellä on tietty vapaus siihen ja tähän, mutta hän ymmärtää esimerkiksi jossain tilanteessa toimia säällisesti ja asiallisesti ja homma toimii sitä kautta. Mutta nyt tämmöistä sisäistä ymmärrystä ei ole, niin mikä tahansa käy ja sitten mitä tahansa, jos se kerran käy, niin myöskin kokeillaan ja sovelletaan ja sitten se tietysti, siitä on sitten erilaisia seurauksia tietysti, että niin kuin näin käy, mutta samalla tietysti ajaudutaan siihen ristiriitaan, että sit kuitenkin aina jokaisella jää niitä omia pyhyyksiä, joita joku toinen ei missään tapauksessa saa. Niin kuin sekulaarilla humanisteilla on omat pyhät arvonsa, joita kukaan ei missään tapauksessa niin kuin
saa arvostella, joita pidetään siis tämmöisinä moraalisina absoluutteina. Silloinkin, kun julistetaan, että mitään absoluutteja ei lainkaan ole, niin sitten kuitenkin nämä absoluutit on, niitä ei saa sitten arvostella. Mutta se on tämmöisen julkisen moraalinen siveellisyyden rappeutuneisuutta pitkälti myöskin, mikä näissä vaikuttaa. Ja se ilmenee sitten just lehdistössä, viihteessä ja tämmöisissä. Niin, mutta siinä just, että siis niin kuin laki on tavallaan niiden puolella, jotka tätä tekee. Ja tuntuu, että niin kuin me lukijat, kuuntelijat, meillä ei ole mitään oikeutta siihen, tai kukaan ei sano mitään vastaan. Että tämä ei niin kuin kerta kaikkiaan käy, koska kyllä niilläkin täytyy olla laki. Ja just tämä, että kunnianloukkaukset ja kaikki nämä, ne loukkaa ihmisten omaa tuntoa ja vakaumusta, ja se on, silloin voi kunnianloukkauksesta periaatteessa puhua mun mielestä. Niin. Ja se, että se viihdemaailma ja toimittajat, jotka tekevät tätä ja nytkin koko aika kyllä niin kuin julistavat ja tämän traagisen tapahtuman ovat niin sitä, miten kauheata se on. Mutta itse ne on vetänyt tämän onnettomuuden oma päällensä. Ja koko ajan ne vetää samalla tavalla tätä onnettomuutta. Ei se kosketa pelkästään niitä ihmisiä, vaan koko tätä maan osaa kohta, jos ne jatkaa tätä muslimien herjäämistä. Ne vetää sen onnettomuuden itse päällensä. Jumalan varjeleva käsi sallii sen tapahtua. Ei nämä tapahdu ihan niin, etteikö niistä seurauksia tule. Ja sen takia koko aika täällä tapahtuu entistä enemmän. Ja sitä saadaan niin kuin odottaa. Että tämä ei jää tähän, jos tämä ei muutu, tämä tämmöinen mentaliteetti, mikä täällä meillä on. Ja tämä laki sallii tällaisen herjaamisen. Minusta se on kyllä ihan seurausta siitä. Itse tässä mietiskelen myös sitä, että niin kuin pastori Dave Wilkerson aikoinaan opetti, että maailmassa me näemme kuvan kristikunnasta, eikä päinvastoin. Niin tässä on kyllä sormet osoittavat meitäkin kristittyinä, että onko Jumala meille pyhä? Ovatko nämä arvot, mitä me sanomme pitämään tärkeänä, onko ne tuolla meille tärkeitä arvoja ja uskallammeko me seistä niiden varassa? Koska jos me elämme sen mukaan, että Jumala on meille pyhä, niin se vaikuttaa jotenkin tähän yhteiskuntaankin. Että siis meissäkin on meissä on se ensimmäinen syy. Meissä kristityissä, koska Jumala kuitenkin, kun lähtee katsomaan tätä maailmaa, niin kun hän katsoo maailmaa, niin hän näkee ensimmäisenä omansa, minkälainen se temppeli on siellä keskellä. Onko se sellainen, joka tulee niin kuin hänen temppelinsä siellä elävistä kivistä rakennettu ja todistaa hänestä, vai onko se, niin kuin se temppeli jo ihan romuttunut? Koska eihän maailma voi tietää, kun ne ovat pimeydessä. Mutta jos Jumala antaisi meille sen armon, että me voisimme... Niin. Mutta tässä maassa pitäisi olla pappeja ja kirjanoppiaisia, vaikka mitä. Mutta kirkot on hiljaa, papit on hiljaa, kukaan ei puhu tätä, eikä kukaan ole sanonut, että tämä on juuri näin, että näin tapahtuu, koska näin on lähdetty tälle linjalle. Kukaan ei sano ja kukaan ei opeta tästä, että tämä on niin vakava asia, että Jumalan pilkka on tosi vakava asia. Ja minun mielestä, vaikka se on muslimien Jumala kuva, mutta periaatteessa, koska kristittyjen Jumala on saanut aina pilkata, sitä on saanut aina, Jeesus on saanut aina pilkata ja pilkataan koko ajan kirjoituksissa ja kaikessa. Ja kukaan ei sano, että se on väärin täällä meilläkään. Ei Euroopassa. Sitähän on saanut tehdä ilman, että nostetaan mihinkään hirteen. Joo, ja tämä liittyy taas siihen sitten niin kuin kirkkojen tähän liberaaliteologisoitumiseen, mikä on valitettava prosessi ollut, ja sehän on sen seurauksen tehnyt, että kirkolta ei kuulu semmoista ääntä näissä asioissa. Niin, että se on se ongelma sitä kautta. Ja jälleen siihen sitten taas on tietysti lääke se, että tulisi palata nimenomaan siihen vahvaan kristillisen uskon juuristoon ja sen julkiseen esiin tuomiseen ja myöskin sitten tarvittaessa vähän isommallakin joukolla sen esiin tuomiseen, että tässä yhteiskunnassa ja kansankeskuudessa on vielä voimia, jotka arvostaa näitä ja tuoda sitä kautta se omaankin mielipide niin kuin julki, että kannattaa sitten myöskin yhtä lailla kaiken maailman toimittajien ja muiden sitten vähän katsoa, mitä kirjoittavat tai mitä sanotaan tai mitä tehdään, että kaikki emme ihan tuosta vaan läpi, että tietysti tämäkin mahdollisuus meillä
vielä virallisesti on. Ja meillä on kaikki media, meillä on kaikki käytössä, mutta jotenkin tuntuu, että tämä puoli niin kuin jää, tässä ollaan niin hiljaa, että ei niin kuin mitään. Ja tosiaan se, että mun mielestä siis Jumalan pilkka on kyllä niin vakava asia. Ja kaikkien Jeesuksen pilkkaaminen ja Pyhän Hengen pilkka, ne on niin pahoja asioita, että ei se, että Jumala tai Jeesuskaan siitä ne on yläpuolella, se on totta, mutta se ihminen, joka sitä tekee, se opetus on just puuttu, että jos me pilkataan Jumalaa, niin silloin me vedetään viimeisen päälle kaiken onnettomuuden itsen päälle, koska Jumala ei salli itseänsä pilkaa. Joo, näin se on. Se on ihmisen oma ongelma ja se lähipiiri, että kaikki varjelus häviää sieltä, missä niin kuin pilkataan Jumalaa. Tähän me varmasti sanomme aamen ja meillä on vielä aikaa ottaa, kiitos sinulle tästä keskustelusta ja meillä on vielä aikaa ottaa yksi, Marja-Leena, kun sinä olit ja Paavo on odottanut siellä, halusi jotakin tarkennusta siihen, mitä Juha on aikaisemmin sanonut, joten kerropa sinä, mitä on vielä jäänyt epäselväksi. No Paavo, iltaa. Iltaa. Tuossa Juha sanoi vähän aika sitten, että me voidaan olla ylpeitä. Kristuksesta huomaa. Täällä sanotaan, että Jumala on ylpeitä vastaan. Joo, jos se ylpeys perustuu siis, mulla on itse asiassa tässä toi Wikipedia auki, missä on suomen sana ylpeys, ja siinä tulee nyt 2 merkityssisältöä, ja mä viittasin tähän ensimmäiseen. Tässä todetaan näin, että ylpeys on tunne. Ylpeä henkilö voi tuntea onnellista tyytyväisyyttä esimerkiksi omia suorituksiaan tai ominaisuuksiaan kohtaan. Mä viittasin siinä nimenomaan nyt Kristukseen ja Kristuksen suorituksia kohtaan. Eli kun me olemme Kristuksen omia, niin kyllä meidän on syytä tuntea onnellista tyytyväisyyttä, jos me saamme olla Kristuksen riveissä. Eli kaikesta sitä, mitä Kristus on tehnyt. Eli se on yksi ylpeyden muoto. Jos joku tarkoittaa ylpeydellä korostunutta itsetietoisuutta, kopeutta, korskeutta, pöyhkeyttä, niin siihen osuu toi Raamatun lause. Että Jumala on ylpeitä vastaan, niin jos joku on itsestään ylpeä, että minä olen jotakin tai jotain tämmöistä, niin se on sitten taas äärimmäisen paheksuttavaa, mutta käytin sitä sanaa niin kuin sen takia tuodakseni esille, että meidän ei kuulu olla niin kuin sillä tavalla surkeita ja anteeksi pyyteleviä siitä, että me uskomme Kristuksen, että me häpeäisimme esimerkiksi Kristusta. Sekin on paheksuttavaa nimittäin sanan mukaan, että jos me häpeämme Kristusta, vaan meidän pitää nimenomaan Kristuksen lippua kantaa korkealle ja olla siinä mielessä ylpeitä kuulumisestamme Kristuksen riveihin, johon me emme ole mitenkään omilla suorituksillamme päässeetkään, vaan yksin Kristuksen armosta ja siksi me olemme kaiken velkaa hänelle ja ikään kuin sitten haluamme kiitollisuudesta tehdä ja toimittaa kaiken Kristukselle ja myöskin sitten tunnustaa häntä ihmisten edessä. Tämä oli niin kuin se mun pointti, eikä suinkaan se, että meillä olisi itsellämme jotakin syytä ylpeillä omista saavutuksistamme. Tämä oli niin kuin se, mutta tämä on tämmöinen moniselitteinen sana tämä ylpeys, mutta jos se totta, mutta niin. Ja Raamattu jos vanhassa sitä kuunteleekin joku sellainen, joka ei ymmärrä kunnolla sanan merkitystä, ei ymmärrä kuin yhdellä tavalla, niin se menee aika paljon harhaan. Niin, mitä sanaa itse käyttäisit sen tilalla, jos ton saman ajatuksen haluaisit sanoa? No se on sitten jo ihan toinen juttu. Okei. No siis tämä kirkkoraamattu käyttää sanaa kerskata. Niin. En minä mistään muusta, Paavali sanoo, että hän ei kerskaa muusta kuin Kristuksesta. Niin, siinä on se kerskata, eli, se on tämä. Siis se on jotakin sellaista, että emme me ole itsestämme ylpeitä, mutta me pidämme Kristusta kunniassa hänen työtään. Juuri. Ja silloin kun me olemme esimerkiksi tällaisessa maailmassa, joka polkee kristillisiä arvoja ja tunkee meille jotakin vierasta uskontoa, jolla on väärä Jumala ja väärä profeetta, joka vangitsee ihmiset islamin vankilaan, niin silloin meidän tarvitsee olla niin kuin myönteisellä tavalla kerskata siitä, mitä meillä on. Siis me olemme iloisia siitä, että meillä on Kristus, meillä on pelastus ja me haluamme tarjota pelastusta kaikille muillekin. Eli sillä tavalla olla, niin kuin ymmärtää se rikkaus, joka Jumala on meille antanut. Samalla ymmärtää, että me olemme aivan vain armosta pelastettu, että ainoastaan Jumalan armosta. Me olisimme aivan missä tahansa katuajassa, jos Jumalan armo ottaisi meitä. Me olisimme vaikka missä pimeydessä ja missä kahleessa. Mutta kun Jumalan valo on loistanut meihin, niin silloin me voimme siitä kerskata, siitä mitä Kristus on. Juuri näin. Mitä hän on tehnyt meille. Eli toki emme me ole itsessämme ylpeitä, mutta tätä... Niin. Eikä mikään ihan voi Jumala edes kerskata, niin kuin Raamattu sanoo, mutta meillä on, meidän kerskauksemme on Kristuksessa.
Joo, minä ymmärrän tämän asian ihan hyvin, mutta kaikki ei ehkä ymmärrä, kun käytetään semmoista sanaa. No ehkä tuli hyvä, että tämä asia nyt tuli Joo, tästä tämä oli hyvä. tarkennettua. Tässä oli hyvä nyt selventää sitä. Tämä oli ihan hyvä kommentti siltä osin. Joo, ei mulla muuta. Kiitos. Joo, kiitoksia. Kiitos. Hei. No Juha, viimeiset pari viimeistä minuuttia ennen kuin loppulaulu alkaa sanoa, niin mikä on sinun kerskauksesi Kristuksessa tänä iltana? No kyllä se on se Kristuksen itsensä tiivistyy ja hänen sanansa, jonka kautta me hänet tunnemme, niin se on jälleen se kallio perusta, millä ollaan ja minkä valossa lopulta näitä asioita pohditaan ja halutaan edelleenkin sillä perustalla jatkaa ja myöskin myönteisellä mielellä luotetaan Kristukseen. Me tiedämme sanan pohjalta, että hänen työnsä on kaiken kaikkiaan onnistunut ja hän on ylösnoussut ja taivaasenkin astunut Herra. Hän on vapahtaja ja Herra ja hän joka tapauksessa hallitsee ja mitään ei todellakaan sattumalta tapahdu ja niin edelleen, niin sehän on se meidän hengellisen sisäisen rauhamme perustus ja se rauha, jonka Kristus antaa, niin se on tämänkin illan semmoinen loppukaneetti juuri, että tähän rauhaan me turvaudumme ja yhtä lailla siihen Jeesuksen vereen, joka puhdistaa meidät kaikesta synnistä, joka myöskin suojaa meidät kaikilta ja joka on myöskin voittajan verta, eli risti oli myöskin voiton paikka ja se on myöskin suhteessa näihin asioihin, mistä on puhuttu, niin se viimeinen sana kuitenkin sitten tämä Kristuksen risti ja hänen ylösnousumuksen taivaaseen astumisensa ja hänen takaisin tulonsakin ja nämä asiat kaikki, niin tämä on se loppuyhteenveto näistäkin tämän illan asioista, johon itse haluan kaikkien huomion kuitenkin kiinnittää. Ehkä vielä pari sanaa tähän, kun tuolla musiikki alkaa soida. Sen, mikä maailmassa on halpasukuista ja halveksittua, sen Jumala valitsi. Sen, joka ei mitään ole, tehdäksensä mitättömäksi sen, joka jotakin on. Ettei mikään liha voisi kerskata Jumala edessä. Mutta hänestä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa, joka on tullut meille viisaudeksi Jumalalta ja vanhurskaudeksi ja pyhitykseksi ja lunastukseksi. Että kävisi niin kuin kirjoitettu on, joka kerskaa, sen kerskauksena olkoon Herra. Hyvää yötä teille kuulijat kaikki. Kiitos Juha Ahvio, että olit jälleen ohjelmassa tässä vastaamassa. Ja kiitos Kristian Epäilys. Minä olen Maria Rantanen ja me jätämme kaikki teille hyvän Jumalan ja Jeesuksen haltuun.